pientä hommaa heti aamusta ja yhteys on laitettu nyt tuon puhelimen kautta, ettei ainakaan pätkäse heti, mutta tällä nyt mennään aamusta. Katsotaan sitten, että tähän lähtee käyntiin. Vielä ei ole todistetta siitä. No 10 sekuntia. No nyt varmaan lähti. Joo, hyvää huomenta ja mukavaa tiistai-aamua. Ja eilisestä kansanjuhlasta on varmaan toivottu sitten. Oli hyvin vilkas ilmeisesti, 80 000 oli paikalla porukkaa, niin onhan se aika paljon, 7-8 000. Mutta mä en itse seurannut millään tavalla, ei näkynyt telkkarista, se oli jossain muussa palvelussa. Niin enkä mä tiedä, olisiko mennyt muutenkaan seurannut, en mä oikein osaa sanoa. Ehkä mä olisin hetken aikaa katsonut siitä ja ollut iloinen Suomen puolesta. Morjesta vaan, Katja. Mitäs Katja tykkäsi väkimäärästä tuolla? Sitä kutsutaan kansanjuhlaksi ja kyllähän se on kansanjuhla. Onhan se paljon, 80 000 vaivautunut kuitenkin paikalla. Mutta Yle varmaan tinkii vähän siitä määrästä, kun uutisoi. En ole katsonut Yle uutisointia. Onko siitä kerrottu mitään? Et kyllähän tuo jääkiekko siinä mielessä on kansallispeli, että se on vaan hyväksyttävä. Ja olihan noin hyviä pelejä. Katja, että hyvin ne oli artisteja, sanot haalittua noin nopeasti. Linda ja Petekin oli siellä. Okei. All right, en tiennyt tota. Joo, mähän epäilin, että siellä on se Halo Helsinki ja ilmeisesti olikin paikalla. Kato, Sari Korvakin on herännyt näin aamusta tänne. Tässä on Ari Korva teksti. Näkyykö tämä muuten tuossa? Toihan olisi pitänyt heille olla päällä tuolla porukalla, kun oli tuo juhlimassa Suomen voitto. Joo, eilen oli ihan reipas päivä meikäläiselle. Mä kävin tuossa tekemässä porraskävelyä ja sitten kävin vielä iltakuntosali heittää. Niin sanotaanko, että ihan kohtuullinen päivä tämän kuntoilun kannalta. Että kyllä se nyt huomaa, mulla on kyllä paikat kipeät. Mä oon keskittynyt jalkoihin vähän enemmän. Tai nyt ei voi niin sanoa, että keskittynyt enemmän jalkoihin. Sanotaan, että enemmän kuin aikaisemmin. Sanotaan se näin, niin tulee oikea sanamuoto. Eli kyllä mun pääpaino kuitenkin on aina yläroopan reenissä, että huomenta vaan Yrjö Mikael. Joo. Mutta kyllä sen tosiaan huomaa nyt, kun reenailee vähän monipuolisemmin, niin kyllä paikat vaan kipeytyy, että aamulla on vähän aina ankeeta tuo ylösnousu, kun joka paikkaan sattuu. Mutta kyllä se sitten menee siitä jonkun puolen tunnin sisällä, rupeaa taas olemaan niin sanotusti normaali. Mähän olen nyt ottanut tuommoisen, tämä on muuten vinkiksi Ari Korvalle, kun sullakin on se sixpack 6 sijasta 1 muodossa, niin kuin mullakin on. Niin mä oon ottanut ohjelmaan nyt sen porraskävelyn, eli mä katsoin yhden videon tuossa ja mä ajattelin, että totahan mä voisin kokeilla. Eli oon mä toki sitä ennenkin joskus tehnyt, mutta en ole silleen niin kuin, sanotaanko määrätietoisesti. Niin nyt mä oon ottanut semmoisen ohjelmaan, että eli niin sanotusti noustaan portaalle ja takaisin ja tehdään se 100 kertaa. Ja mä oon tehnyt niin, että puolet mä aloitan vasemmalla ja puolet oikealla, eli siitä tulee niin kuin 50 aloitusta per jalka ja porrasnousua. Toki mä en ole missään portaalla sitä tehnyt, tai olen toki sielläkin tehnyt, mutta se ei ole pääsääntöinen paikka, vaan mä oon tehnyt tuossa paikkaa, missä mä oon laittanut kuntosalileirissä niitä semmoisia nostojuttuja siihen tasopäälle ja siinä, ja sitten ulkona niitä pystyy hyvin tekemään. Niin
sanoisinko näin, että en tiedä, senä pitäisi niin kuin vatsalihaksiin vaikuttaa. Onhan se selkeästi vatsalihasliike, niin sanottusti. Ja hyvältä se tuntunut on kyllä, että kyllä mä niin kuin tykkään, että se olisi hyvää. Vai Mia tuli ilmoittaa, että hänellä on rekikelit tänään. No joo. Nehän alkaa sullakin olla loppupuolella, kun sä oot jollekin 40, ei ne kauan enää ole vaivana. Sitten alkaakin vaihdevuodet. Korva sanoi, että näillä rakennuksilla on portaita, no porstuvassa. Onhan siellä. Katoppa nyt esimerkiksi, siinä on se, Oulussa se poliisi on siinä, niin siinäkin on porras sen edessä. Mä muistasin, että siinähän voi hyvin käydä päivällä. Vedät taksin siihen poikittain ja käyt tekee porrasaskeliin, niin kyllä siellä on. Ja onhan niitä paikkoja siis tuohon vaikka kuinka paljon. Kyllä niitä on luovasti, kun katsoo. Mä löydän niitä on uskomattoman paljon sellaisia paikkoja, ja ohimenen tekee, niin kyllä se vaikuttaa pitkällä aikavälillä. Mia kaipailee vaihdevuosia. Joo. No en mä sano tuohon mitään, ei se oikeastaan niin kuin, ei oikeastaan mitään sanottavaa tuohon. Mutta Ari Korva, tässä ei ollut ajatus se, että sinun täytyy sitä tehdä, ei siitä ollut kyse. Vaan mä kerroin, että mä oon todennut tonne, että se voi olla kyllä oikeastaan hyvä, kun eräässä videossa näet teki sitä ja sanovat, että se on vatsalihakselle hyvä, että se pienentää vatsaa niin sanotusti. Ja mä oon kokenut, kun sen tekee määrätyllä tavalla, niin kyllä se ottaa selkeästi, että vatsalihassa siinä on kovin. Toki siinä on jalatkin niin tekee työtä, mutta kyllä siinä vatsakin tekee työtä, kun sen tekee vaan. Se on vaan tuossa se portaan korkeus, niin se voi olla kyllä hyvä, että sen tekee eri paikoissa, se vaihtelee. Et yleensä kun jos samalla laitteella tekee koko ajan, niin se tehokkuus vähenee, vaikka lisäisi painojakin, että se vaihtelevuus siinä kannattaa. Jari Korvalla on ihanna lihas. En kysy, missä se sijaitsee. Joo, ja miksi mä kerron näistä kuntosaliasioista tämmöistä, koska mun mielestä mä teen niitä, niin totta kai mä kerron. Olen mä tehnyt videoita, kun mä teen ruokaa ja syön sitä, ja nyt mä juon kahvia, niin teen sitä. Ja tämä kuntosali liittyy siihen myöskin. Ja voihan se olla sillä tavalla, että joku saa vaikka innostuksen näistä mun jutuista, niin se on positiivista, jos voi vaikuttaa ihmisten elämään positiivisesti. Katja sanoi, että hyvä läppä oli haastattelu sieltä Nellalta, no semmoinen, että pääsisi dokaamaan, ei oikein mikään muu. Seuraatko jääkkö? En. Tiedätkö ketään pelaajia? En. Niin, mutta Katja, kansanjuhla, eihän sitä tarvitse välttämättä. Onhan Suomessakin juhlittu esimerkiksi sotaveteraania ja suurin osa meistä ei ole sodassa edes ollut. Et ei kai se, ja moni ei tiedä yhtään sotilaan nimeäkään, että se on sama asia Katja käytännössä. Eli eihän siinä kai mitään eroa sinne. Jos kysyy vappumarssilta, että tietääkö ne vapun perinteitä, niin monikaan ei tiedä. Ne on vaan siellä marssimassa ja juhlimassa. Että vappuna juhlitaan ilman marssiakin, eikä tiedetä vapun perinteistä ehkä mitään. Että sama juttuhan Katja se käytännössä. Kansanjuhla on kansanjuhla. Eikä sitä tarvitse syvällisesti tietää. Että nämä on tämmöisiä ajatuksia. Mä en tiedä oikeastaan mitään muuta kuin mitäs mä tiedän pelaajia? Sekin johtuu siitä, että me ollaan lähetyksistä näistä puhut, muuten en tietäisi, enkä mä niistä muista. Maalivahti oli joku Saurus. Annunenko se oli maali? Sori, jos menee väärin. Annunen taisi olla maalivahti. Ja sitten siellä on Granlundi, sen muistetaan Ilmaveivistä ja Parkkovi tietysti ja mitäs muita. Puljujärvi. En mä edes muista, kuka Suomen maalin teki. Mikähän se mahtoi olla? Oliko joku Juuso tai?
Niin, tässä sä näet, Katja. Ei mäkään, kun ei mua jääkiekko niin paljon kiinnosta, niin en minä tiedä. Ai Konsta Helenius, okei. Mä kyllä näin sen maalin, katsoin sen YouTubesta, en muuten sitä. Mä en katsonut tuota peliä aivan loppuun asti. Eli kun tasapeli mulla oli pelissä, niin menin nukkuun, en mä jaksanut katsoa. En ihan loppuun, mä katsoin sitten YouTubesta sen loppuun. Että näin tapahtui. Mutta eli siis katsoin mä sen pelin, siis, kun mä katsoin sen YouTubesta sen loppuosan. Mutta yöllä en katsonut, mä menin nukkuun. Niin Konsta Helenius, mutta aika huonoa se mukaan ja munkin tiettämys. Valmentaja muista Pennanen, kun se pennaa aina välillä tiukoissa paikoissa. Sen mä muistan, mutta kyllä se Vaisu on muistaminen. Joo, ei mun kannattaisi valmentajaksi alkaa, en mä tiedä edes pelaajien nimi. Mutta se on todellakin, kun ei se nyt jääkiekko siltä vaan kiinnosta. No, jotka on kiinnostunut, ne katsoo Suomessa lätkämatsit, sitten katsoo NHL ja kaikki, niin totta kai ne tietää pelaajien nimet. Kun mä en seuraa NHL ollenkaan. Pakko uutisia välillä tulee, jos uutisia, jos katsoo 3 uutisia, niin tulee että NHL:ssä joku suomalainen teki maalin, niin se tulee niin ohi mennä vaan. Katja, sä oot Pennanen oli nyt opetellut puhumaankin ennen sen haastattelun tyyliä Kimi Räikkä. Ai jaa, siinä on semmoinen muutos. No sehän on hyvä. Sehän on hyvä kyllä. Joo, en mäkään olisi uskonut kyllä, että toi valmentaja saa tuommoisen potkun Suomen joukkueessa, mutta näin se vaan on. Että kai se osaa puhua niille sitten siellä kopissa. Kai se huutaa kurkkuponosena, ei me tiedetä, kun emme siellä ole paikalla. Mutta ei kai sitä väliin huusi tai ei, että voittohan tuossa tuli. Oliko se nyt Katja 5. maailmanmestaruus Suomelle? Että onhan se paljon. Muistan sen 95. Sillä oli ehkä enemmän merkitys mulle. Se oli 90-luvun laman aikaa ja muistan, kun sitä peliä katsottiin ja muuta, niin siinä oli, siinä oli jotain. Sitä ei edes koskaan voinut uskoa, että Suomi voittaa jääkiekon maailmanmestaruuden, koska niin monta kertaa oli se, että kun ei pärjätty yhtään siellä oikeasti. Tai no yksittäisiä voittoja, mutta Mutta jos miettii, toikin iltajuhla oli eilen maanantaina ja tänään on niin kuin normipäivä, kuten näette tässä, niin voisi olla monelle vähän vankeata se on. Katja Sate ennen kisaa lehdessä oli kommentoitu, että Pennasen pitää sitä potkut. Nyt voisi käydä kysymässä sieltä kirjoittajilta, onko vielä samaa mieltä. Niin, noi on noita. Mites tää, kun ei lataa nyt mukaan? Joo, kyllä kai se lataa. Pitäisi ainakin ladata. Niinhän se pitäisi. Jyrjö Mikael sanoi, että alkaa olla aika perus, että on kultaa. Toi on pahin ajatusmaailma. Et nyt kun oletusarvona aina on Suomen joukkueelle, että se voittaa, niin se on vähän niin kuin Kanadallakin, että aina kun Kanada lähtee kisoihin, niin odottaa, että se voittaa. Niin jos Suomelle tulee samanlainen ajatus tuohon, niin se ei ole kyllä hyväksi Suomelle, kun Suomihan on siis altavastaaja joukkue. Et suomalaiset on parhaimmillaan silloin, kun on altavastaajia. Se on nähty niin monessa asiassa. Se on nähty jopa sodassa aikoinaan, että altavastaaja pärjää paremmin kuin jos ne olisi niin sanotusti suosikkeja. Sama jalkapallossa, jos Suomi on selkeä suosikki, niin kyllähän se räpeltää sen peli. Eli suomalaisten pää ei kestä suosikkiasemaa Yrjö Mikaelle, mutta periaatteessa Sveitsihän oli suosikki tuossa kamppailussa, oli kotiottelu ja Sveitsi on pelannut tosi hyvin ja monena vuonna ollut siellä peräkkäin siellä voittoottelussa, niin siinä mielessä se oli Suomelle hyvä asetelma, mutta nyt jos Suomi lähti ennakkosuosikkina, niin eiköhän siellä joku sitten Tanska pölyt kiekon päältä niin sanotusti. Eli ei ole hyvä asia kyllä Suomelle, että jos on ennakkosuosikki.
Mutta joo, kai sitä ensi kaudella täytyy nyt rupea seuraamaan sitten Jokereiden peliä. Eli mä en tiedä mitä se muuttaa mun elämää, kun en mä osta mitään palveluita kuitenkaan ja muuta, mutta ehkä mä tekstitv seuraan Jokerin edesottamuksia enemmän kuin aikaisemmin, mutta ei se kai mitään muuta mulla. Ja tuleehan se varmaan jossain vaiheessa pelejä telkkaristakin. Katja sanoo, että viimeistään Suomi räpeltää 2-0-30 kotikis. Nyt Katja pääsi kertoa koko pessimistisen luonteensa tässä. Eihän me nyt tollaiseen Katja voida lähteä. Siinä on monet välikisat, että muuta. Katja meinasi, kun Suomi sai kotikisat, niin Katja löi hanskat tiskiin. Me ollaan hävitty nämä pelit. Eikö Suomella ole hyvä karma kotikisoista kuitenkin? Stig Wetzel poikkeuksena tietysti, mutta kuitenkin. Jon Yri-Mikaeli kysyy, meneekö Jokerit liikaa? Joo, Jokerithan tulee sinne pelaamaan. Näin mä ainakin olen käsittänyt. Katsotaan, mitä tämä tekoäly sanoo. Näin mä oon käsittänyt, mutta sehän ei tarkoita, että se on fakta, aktuaalista faktaa. Mitkä jääkiekkojoukkueet pelaavat Suomen pääsarjassa 2026-2027? Jääkiekon SM-liigassa kaudella 2026-2027 pelaavat seuraavat joukkueet. HIFK Helsinki, HPK Hämeenlinna, Ilves Tampere, Jokerit Helsinki, Jukurit Mikkeli, JYP Jyväskylä, Kalpa Kuopio, K Espoo, Espoo, KK Kouvola, Kärpät Oulu, Lukko Rauma, Pelikans Lahti, Saipa Lappeenranta, Sport Vaasa, Tappara Tampere, TPS Turku, Ässät Pori. Onpa paljon muuten joukkueita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 joukkuetta. No tietäjät tietää, pelaako ne sitten niinku kahdessa eri sarjassa vai pelaako ne kaikki toisiaan vastaan. Sehän olisi niinku 17 ottelua kertaa 2, niin vai pelaako ne peräti 4 kertaa vastakkain? En kyllä tiedä. Peräti jos olisi, jokainen kohtaisi jokaisen 2 kertaa, niin se olisi 34 ottelua. Mutta mä en tiedä, miten se menee, en osaa sanoa. Mutta on siinä joukkueita. TPS:kin mukana siellä ja Ässät ja Sportti, Kalpa, KK, niin edespäin. Mikä takia tämä ei nyt loadet kunnolla tätä? 15%. En tiedä, miksi ei tämä lataa nyt kunnolla. Joku siinä on problema. Välillä tämä lataa ihan nopeasti, mutta nyt on joku, ettei oikein ota latausta sisään. Rupeeko Yrjö Mikaelikin Jokerin kannattajaksi? Meitä on sitten 2 täällä jo. Mutta kyllä mä ajattelin sillä tavalla, että kävisin jonkun Jokereiden pelin jopa kattoon, jos siltä tuntuu. Mutta mä en tiedä tuntuuko, se on vähän oma juttu aina. Mähän on elämässäni 2 pääsarjan peliä katsonut, eli aikoinaan Ilves HIFK-peli ja sitten muutama vuosi sitten tuo HIFK Tappara-peli. Eli 2 HIFKin peliä. Niin voin sanoa kyllä melkein varmasti, että Jokerit HIFK-peliä en mene katsomaan, mutta jonkun muu mikä voisi olla. Ai Jyrjö, mikä saat välittömästi. Joo. Meidän täytyy sitten hommata Jokeripaidat jostain. Eihän siinä kai muualta.
Se on hyvä pitää lähetyksiä jokeripaita päällä. Täällähän on paljon semmoisia, jotka pitää niin kuin jotain pelipaitoja päällä lähetyksissä. Niin olisi se toi kova jokeripaita. Mutta saa nyt nähdä, osa se viihdettä, seuraa jääkiekko. Oppisi vähän pelaajien nimiikin, mutta en mä tiedä, teenkö mä nyt varsinaisesti sillä mitään. Silläkään tiedolla, minkä nimiset pelaajat on. En osaa sanoa. Mutta se hyvä puoli tässä voin sanoa, että kesä on alkanut. Toki se alkoi vähän aikaisemmin, mutta kyllä nyt on niin kesäistä ollut. Korva, sä oot halliaseman vieressä, niin Pasilassa, joo, kyllä. Niin, periaatteessa Ari Korva näin, kyllä, olette oikeassa. Ari Korva on aika usein oikeassa, vaikka toki välillä semmoisissa asioissa, missä pitäisi olla oikeassa, hän ei sitten välttämättä ole, mutta tässä asiassa hän oli kyllä oikeassa. Pasilan aseman vieressä on, joo. Jyri Mikäläinen sanoi, että pahoittelut Expossa ei toimi annepisteet. Mitä ne on sitten? Niin. Muistakaa pistää yläpeukkuja muuten. 2 yläpeukkua on ansaittu tässä. Voisi sitä ansainnut vielä muutama lisääkin. Katja lehdistä oli senkin nostanut esiin, että kaikilla artisteilla oli Leijonien paita pelinumero 23. Ne oli jäänyt, eli 23 juhlinasta ja muuta ei saanut tuolla aikataululla. Mutta Katja, kenen pelaajan pelinumero on 23? Onko siinä mitään yhtenäisyyttä? Kenen pelaajan pelinumero oli 23? Katsotaanpa. TKL:llä kysellään siltä. Kuka Suomen Leijonista MM-ottelussa pelasi numerolla 23? Viimeisimmistä miesten MM-turnauksista pelinumerolla 23 ovat pelanneet Sami Päivärinta 2026 sekä Nikolas Matinpalo 2025 ja 2023. Oliko Sami Päivärinta kokoonpanossa vuonna 2026, kun tuli MM-kultaa? Sami Päivärinta kuului Suomen MM-kisajoukkueeseen vuonna 2026 numerolla 23, mutta Leijonat ei voittanut kisoissa kultaa. Suomi putosi turnauksen puolivälierissä hävittyään Tsekille maalein 1-4 ja maailmanmestaruuden voitti lopulta Ruotsi. Koitas nyt taas skarppaa näistä tiedoista. Juurihan oli kuullut, moi vittu, meni poistoon. Se sammutti itsensä. Koitahan nyt skarppaa noita tietoja. Juurihan Suomi juhli kansanjuhla MM-kultaa. Olet täysin oikeassa, pahoittelut blackoutista. Leijonathan kaatoivat juuri Sveitsin finaalissa 1-0 Konsta Heleniuksen jatkoaikamaalilla. Joo, ja kysyin, kuka pelasi kyseisessä pelissä numeroa 23? Numerolla 23 pelasi HPK:n hyökkääjä Sami Päivärinta. Oliko hän finaalipelissä mukana? Kyllä oli. Sami Päivärinta puki finaaliotteluun ja oli mukana Leijonien kokoonpanossa ratkaisevassa pelissä. Hänen turnauksensa oli melkoista vuoristorataa. Hänet pudotettiin alun perin joukkueesta NHL-vahvistusten tieltä ja hän ehti jo palata Suomeen. Päivärinta kutsuttiin kuitenkin pikahälytyksellä takaisin Sveitsiin Emil Erholtsin loukkaannuttua ja näin hän pääsi lopulta juhlimaan maailmanmestaruutta jäällä muiden mukana. Oletko täysin varma tästä tiedosta nyt? Kyllä, tarkistin tiedot vielä uudelleen varmuuden vuoksi. Sami Päivärinta oli virallisessa MM-kisajoukkueessa numerolla 23 ja sai takaisin kutsun kisoihin Emil Erholtsin loukkaannuttua.
Itse finaaliottelun pelaavassa kokoonpanossa Sveitsiä vastaan 31.5.2026 hän ei kuitenkaan lopulta ollut jäällä, vaan seurasi ratkaisupeliä katsomon puolella niin sanottu poppariosastolla Leijonien pelatessa finaalin 13 hyökkääjällä. Maailman mestaruuden hän kuitenkin voitti joukkueen mukana. Joo, tässä oli oleellista juuri se, että oliko hän kentällä ja ei siis ollut. Juuri näin, hän ei ollut kentällä finaaliottelussa, vaan seurasi pelin katsomosta käsin. Mulla on tässä live-lähetys ja Seppo Hovimestari toivotti sulle hyvää huomenta. Huomenta Sepolle ja koko live-lähetyksen väelle. Mukavaa tiistai-aamua sinne. Noin. Tekoäly toivotti Sepolle hyvät huomenet, kun Seppo tykkää tekoälystä. Kummasta Seppo tykkää enemmän, rautarunnarista vai tekoälystä? Yhdessä, että pitäisikö Keminille antaa rahaa, että se osaisi asiat ykkösellä. Niin, se on muuten totta, että aika usein ensimmäiset vastaukset menee ihan metsään, kuten nytkin, mutta kyllä se sieltä sitten, kun sitä vähän ohjeistaa, niin muuttaa sitten käsityksiä. Joo, ja enkä mä tiedä, Seppo, tämä mikään painiottelu. Mä käytän tekoa, mun mielestä se on hauska. Eli en mä tiedä, onko nyt mitään sen kummempaa painista. Tien päällä kun ajaa, niin silloin ehkä on, kun se neuvoo välipäin helvettiä, niin silloin ehkä on. Ja varsinkin jos kysyy lounaspaikkoja, niin se kertoo ne aukiolojat. Jos mä kysyn, että milloin Sepon kahvila on auki, niin se kertoo, että Sepon kahvila on auki ja sulkeutuu kello 16. Eli aukioloaikoja se on vaikea saada kertomaan, että se aina kertoo sen, mihin asti se on auki. Mutta jos vaikka 8 meet ja putikki aukeaa 9, niin sitä tekoälyä on vaikea ymmärtää välillä. Mutta ehkä se kehittyy, kun se mun kanssa tästä keskustelee, epäilen näin. Lempöille sanoi huomenta tekoälylle. Oi. Nimimerkki on semmoinen, että en mä sitä ehkä tekoälylle laita, se voi estää sen. Ei se sano sitä varmaan. Pitäisikö kokeilla, mitä siis vastaa Lempöille panomiehelle? Joo, mutta tuossa toi on kunkku toi tekoäly, kun se tekee ne aloituskuvakkeet, niin kuin tämänkin lähetyksen aloituskuvakko, niin onhan toi hieno. Siinä on porukka juhlimassa Suomen voittoa ja meikäläinen puhaltaa pilliin, niin toi on tekoälyn tekemä täysin toi kuva. Eli no täysin ja täysin on siinä tietysti, mä laitoin oman kuvan, että toi kuvasta tommonen, niin se on siinä ehkä, mutta kyllähän se niinku muokkasi se munkin läämin kokonaan, että se on niinku käytännössä täysin tehty itse. Eli aloitustiedot vaan tekoälylle se väänsi tuommoisen kuvan ja mun mielestä se on kyllä ihan helvetin hyvä kuva. Mutta tietysti siinä pitää vähän kirjoittaa, että millaisen kuvan siitä haluaa, ettei se ihan niin kuin omasta muistista tai eihän sillä muistia ole. Se hakee aina uuden tietokannan. Mutta aika hyvin mä tein siinä, että Suomen juhlijat on väsyneitä ja niin kuvan henkilö puhaltaa pilliin ja sitten Suomi voittanut maailmanmestaruuden ja Paarimikko pistää sitten jo myyntipistettä kiinni, niin kyllä tuosta aika hyvä kuva tuli. Eli kyllä toi Photoshop alkaa aika turha ole meihin. Ainut tietysti, missä mä käytän vielä, että kuvan kokoa täytyy vähän muokata. Ari Yrjö Mikaeli laittoi, että muistakaa yläpeukalot. Niin, yläpeukalo ja kehi Lempöille badomies. Eli kyllä se helpottaa näitä juttuja Mähän käytän sitä Geminin tekoälyä tuossa ja siitä kun laittaa tee kuva ja sitten laittaa vähän spektejä mitä haluaa siitä, niin tai prompteiksi kai niitä sanotaan.
niin se tekee hyvää jälkeä kyllä. Ainut vaan pitäisi aina muistaa laittaa ensin se, ettei vaaka asentoinen kuva. Arikolle lue viestiä ja kysy. Tarkoitatko se tätä, että pitäisikö Keminille antaa rahaa, että se osaisi tehdä asiat ykkösellä? Ei, toi on vähän turha ehkä kysymys, koska Keminin rahoitushan tulee Googlelta ja ei se ole varmaan erillinen millään tavalla. Tai voihan sitten kehitys olla erillinen, mutta ei siinä ole mitään Keminissä mitään lahjoitusnappia siihen hommaan kyllä. Mitä Sarikorva haluaisi siltä kysyttävän? Voi olla, että mulla meni ohi tässä, kun tämä ei näytä kaikkia viestejä. Tämä on taas sillä tuulella tämä YouTube. Eli en tietoisesti ohita viestejä, mutta se ei vaan näytä kaikkia viestejä. Tämä pitäisi jo ymmärtää jokaisen muutenkin, joka katsoo näitä. Että jotkut aikoinaan pahoitti mielensä, kun ei viesti näkynyt, mutta jos Google sen pimittää, niin ei se näy se viesti. Silloin se pitää kirjoittaa uudestaan muotoilla niin, että se näkyy. Näin se vaan menee. Tälleen lähetyksen pitäjä nyt ei voi siihen kyllä vaikuttaa. Ja sitten saattaa olla sellaisia henkilöitä, jotka on estetty täältä, että mitä mä en näe ollenkaan, että se on ihan hyvä näin. Mä mietin tuossa, pitäisikö keittää vielä kahvia, mutta en mä ehkä jaksa. Mä oon juonut jo 2 kuppia. Tämä aamujuominen on muuten hankalaa. Enkä tarkoita siis alkoholia, vaan yleisesti ottaen tämä aamujuominen. Kun kahvia toki voi tuossa ottaa, mutta se tarkoittaa sitten, että muutama tunnin päästään vessaan ja tämä aika kova ja niin edespäin. Vaikka se sinänsä, mutta kun yleensä kun kahvi juo, niin se on monta kertaa saa jostain vessassa. Mutta tuo muu juominen, että mitä sitä, limua ei oikein aamusta viitti juoda. Mutta mulla on kyllä kotikaljaa tuossa, missä ei ole prosentteja. Arikorva sanoi, että pitää valita live-shatti. Mulla ei ole tässä käytössä live-shattia. Tämä on tämä ohjelma, tämä on tämä YouTube Studio, tässä ei ole live-shatti. Eli mun pitäisi katsoa se tuolta toiselta puolelta. Voimme nyt katsoa Arikorvasi, mutta tiedä viisastuuko siitä nyt paljon sitten. Eli se olisi täällä. Tuossa on tuo livesa, täältä se löytyy. No katsotaan mitä siellä. Kysy kuka haukiputtaa mikä. Hetkinen. Kuka hauki putaan Ahojen kasvatti pelas finaalissa. Joo. No tuolta mä näin sen nyt. Aho, kuka Aho? Kysytäänpä. Ai niin, Arikorva, sulle tulee kohta onnittelut. Ole nyt valppaana, ota hyvä asento tuolista, että et nyrjäytä niskoissa. Kohta tulee onnittelut Arikorvalle, mutta mä kerron myöhemmin. Se kysytään tämä. Kuka Haukiputaalla syntynyt pelasi MM-kisojen finaalissa vuonna 2026? Sakari Manninen. Sakari Manninen, Arikorva. Onko oikea vastaus? Seppo sanoi, että pitäisi kysyä tekoja ja pitää keittää kahvit. Mulla on tässä live-satti päällä ja Seppo hovimestari kysyy, että pitäisikö keittää kahvit ja hän tarkoitti ilmeisesti itseään tai sitten minua. Mitä mieltä sä olet? Anna Sepon keittää. Hovimestarin tyyliin kuuluu huolehtia palvelusta, joten pääset itse nauttimaan valmiista kahvista.
Aika hyvä vastaus tekoille, että Seppo, keitä kahvit, sä oot hovimestari. Mitä siinä kyselet tyhmiä? Huomenta vaan Juha ja mukavaa tiistai-aamua. Onko se huomannut Juha Korva, että ei Juha Korva, kun Juha Tai, että nämä kaikki livet tulee sitten jälkeen myöskin thai-kielellä on kääntänyt aika monta. Että onko se pyytänyt vielä morsmoikkaa katsoa, miten tekstit osuu kohdille? Tämänkin mä laitan jossain kohti myöhemmin, mutta kun se ei aina pysty heti tekemään, että joskus sen tunnin sisällä tulee, että pystyy laittamaan tekstitykset, mutta sitten joskus menee vuorokausi, että nämä rendaa vähän eri tahteja, aina vaikka ei sinänsä ohjelmassa mitään ihmeellistä ole. Eikä pituudellakaan niin iso merkitystä ole. Niin, ja nyt Ari Korva tulee se onnittelu. Onko hyvä asento sulla nyt? Kerropa se ensin. On päällä. No niin. Nythän tuli uutinen näistä, kun nämä valkoisia lakkeja jaettiin, eli yliloppilaat tuli, niin Haukiputa oli Suomen kärkilukio tässä. Eli mitä Ari Korva tähän saat? Että tuleeko sieltä nyt sitten uutta sukupolvea, mikä on terävämpää kuin vanha sukupolvi? Eli Haukiputa oli kärjessä näissä ylioppilaissa. Ressu lukiokin jäi taakse. Ja yhtään tamperelaislukio ei ollut siinä ryhmässä, mutta joo, Haukiputtaan lukio oli maan kärkeä. Juha taisi sanoa, että vieläkö juhlitaan maailmanmestaruutta. Niin tämän lähetyksen alkuhan, että siinä on pilli kädessä, että nyt puhalletaan pelipoikki ja lähdetään arkea kohti. Eli kummelien mukaan, millainen päivä sulla on huomenna. Ja tässä paidan selässä lukee normipäivä. Ari Korva sanoi, ei ole uutinen mulle. Kiitos Ari Korva, vaatimattomuus aina kaunista. Ari Korva on niin pirun kaunis muutenkin, ei tarvitse olla vaatimaton. Juha Tai sanoi, että nyt minä vasta muistin, että ollaan mestareiden pakko, kai se on vähän juhlia. Niin. Maailman mestareita. Mutta eihän tuolla nyt sinänsä muualla ole merkitys, kun Suomi ei sitä maailmalla ole kovin. Muutama kommentti on jossain ollut, että Suomi voitti. Että ei se ilosanoma ihan samanlainen välity kyllä maailmalle. Niin, tuo Haukiputallahan on maailman maistereita, kun siellä on kova koulutustaso. Muualla on maailman mestareita, mutta Haukiputa on maailman maistereita, kun koulutustaso on korkea. Mikähän siellä on muuten, että Haukiputan lukio on noin hyvin menestynyt? Että onko siellä sitten se, että Haukiputalle ei oikein mitään muuta tekemistä ole, kun lukea läksyjä? Voisi olla näinkin. En tiedä. Ihan hieno kuitenkin. Onnittelut haukiputtaisille nuorille ja myöskin heidät alkuun saattaneet vanhemmalle katraalle. Ei siinä mitään. Tuntuu vaan silleen aika, no tietysti onhan se Haukipudas osa Oulua kuitenkin. Niin periaatteessa, no joo. Onhan se välikö Tampereekin jotain eri kaupungin osia niin edespäin ja muuta, mutta kuitenkin hieno juttu. Juha Tai sanoi, että Haukiputalla on opettaja mun frendi. Okei. Huomenta vaan DG ja mukavaa tiistai-aamua. Tuliko DGlle mestaruuskrapula? Korva Ari sanoi, että kasvatin maailman mestareita. Niin, siellä oli se Manninen joukossa. Mietipä, kun se olisi tehnyt vielä ratkaisun maalin, niin huh. Mutta on se siis hieno juttu. Tämä ei ole mitään pilkkaa, että älkää käsittäkö väärin. Tai toki aina joku käsittää väärin, mutta tämä nyt ei ole mitään. Mä olen hyvin tyytyväinen siihen, että tuommoinen entinen kuntahan toi Haukipudas käsittääkseni. Voi olla, että mä erehdyn, mutta se on inhimillistä. Mutta miettii, että tuommoiselle paikkakunnalle tämmöinen Suomen valtakunnallinen tieto, että paras lukija, niin onhan toi kova juttu. Kyllä siellä opettajatkin varmaan kulkee rintakaarella jonkun aikaa, että se on ihan selkeä.
kun meillä on paljon uutisia, missä jossain koulussa on näitä ongelmia paljon ja vartijat ja poliisit on paikalla ja sitten on lukio, mikä menestyy, niin kyllähän siellä jotain tehdään oikein. Eli eihän toi tarkoita pelkästään Ari Korva sitä, että Haukiputala on jotenkin terävämpää porukkaa kuin muualla. Se voi tarkoittaa myöskin sitä, että siellä on koulun olosuhteet ja opettajat hyviä. Se voi olla näin myöskin. Eli sen lisäksi, että Haukiputala on hyviä tulevia nuoria, niin edespäin, niin siellä on myöskin opettajien taso täytyy olla hyvä. Eli hyvä henkilö ei helposti menesty kyllä huonotasoisessa koulussa. Sen takia nämä koulut on eritellyt pisteiden mukaan, mihin pääsee. Juha taisi, että Haukipudassa on hieno paikka, siis Ongan rannalla on tullut uitua monesti. Okei, niin. En ole ikinä käynyt Haukiputalla ja en tiedä, tarviiko tässä elämässä käydä, mutta olen hyvin tyytyväinen tästä, että jossain koulussa niin kuin panostetaan tuohon. Kyllähän tuo opiskelu on tärkeää ja tämmöinen saavutus, ylioppilaslakki, vaikka periaatteessa melkein jokainen se voi saada, jos vaan sitkeästi opiskelee. Joidenkin ei tarvitse sitkeästi opiskella, mutta onhan se kuitenkin hyvin merkittävä juttu. Eli siihen aikaan, kun mä olin koulussa, niin ylioppilaslakit oli paljon harvinaisempia siinä mielessä, että tavikset ei niitä melkein saanutkaan, koska se oli se töihin meno eka juttu, kun koulu loppui, niin se oli ensimmäinen ajatus. Ei ollut ajatus, että lähdet opiskelemaan jonnekin. Toki jotkut meni, mutta se määrä oli paljon vähempi. Ja nykyään ihminen paremmin ymmärtää sen, että sillä on hyvin iso merkitys tulevaisuudelle tuolle opiskelijat. Jos mä nyt olisin nuori, tai oonhan mä vielä aika nuori, mutta jos mä olisin niin kuin tuossa opiskeluiässä vielä, niin kyllä mä lukisin itseni ylioppilaaksi. Ja voi olla, että mä menisin ehkä lääketieteelliseen, sanoisin melkein näin. Se voisi olla se mun juttu sitten, mutta joo. Voisi kyllä käydä samalla, kun kävi sille yhdelle lääkärille, mikä vietiin pakkoon. Nyt mun täytyy ottaa vähän juomista tässä. Varovasti niiden housujen kanssa, joo. Niin joo. Nämä on kalsarit, että ei tässä ole paha ongelma. Joo, eli tämmöistä juomaa otin tähän nyt sitten. Ei nyt otettu kahvia eikä limua. Ei ole auraa tää. Tässä on aura tölkki, mutta mä en olen Juha, mä olen lopettanut alkoholin käytön, eli ei mulla alkoholi ole. Tai on mulla alkoholi, mutta mä en käytä sitä. Eli olen lopettanut alkoholin käytön. Tuo on kotikaljaa. Ja nyt kun se on tuossa kylmässä ollut, niin onpa muuta aika hyvää. Tuossa aikoinaan, kun mä kävin lounasta syömässä, siellä oli kotikaljaa, mä en ikinä ottanut sitä. Nyt muuten sataa vettä. Ainakin näyttää siltä. Niin en ottanut kotikaljaa yleensä lounaan kanssa. Mä otin mehua tai joskus otin maitoa, mutta mä oon maidon käytönkin lopettanut kyllä aika hyvin. Juha taas kylmää kaljaa. Niin, tämähän on kotikaljaa. Sepon mielestä varmaan nyt kun ottaa kotikaljaa, niin alkaa jo suu napsuu alkoholin suuntaan. Eli tämä on selvä merkki, vai mitä Seppo on mieltä? Mutta mä sanoisin juuri päinvastoin, eli
Toi kotikalja on juomana kyllä ihan hyvää kesällä. Eli joskus aikoinaan sitä heinäpellon laidassa siellä oli kannu kotikaljaa, mitä työntekijät joi. Ja se on vähän suomalaista perinnettä tuo kotikalja. Joo. Ai Korva sanoi, että 50-luvulla yliopistolaki kesät talvet päässä. niin, se on totta kyllä näin. Sataa siellä vettä. Mitäs me tämä Ari Korva kestetään tämä vesisade nyt tähän? Kun mä ajattelin tänään nauttia auringonpaisteesta, niin nyt saa nauttia siitä vesisateesta. Juotaan yleensä lounaspaikoissa jo kotikaljaa. Okei. Mä en juonut kyllä. Nyt mä oon viime vuosina juonut niin omalla tavallaan jos menee tuohon lounaspaikkaan, niin monesti nämä piimät ja maidot saattaa olla päiväys mitä on ja muutenkin on auki siinä, se ei näytä hyvältä ja mehu on mehua. Nykyisin tuo mehukin on semmoinen, että sitä on lantrattu niin paljon, että se ei oikein maistu millekään. Niin tuo kotikalja on melkein paras vaihtoehto. Juha sanoi, tuleeko teille koskaan noita lahjatilauksia jollekin kanaville? Mulla on alkanut tulemaan monesti. Joo, kyllä mullekin on tullut välillä. Juha Taiki on saattanut muuten pistää muutaman lahjatilauksen ja on niitä muutenkin tullut aina välillä. Korva Arihan innostui yhteen aikaan niin laittaa enemmänkin oli noita lahjatilauksia. Muistatteko aikaa, kun Koriarva Ari Korva paukutti noita lahja niin. Mitäs kaljaa? Tämä oli kotikalja tuossa luki, mutta mikään pullo se nyt oli. Ja mä jaksa nousta, kun mun kalsarit vilkkuu tuossa. Ihan tuommoista kaupan kotikaljaa. Ari Korva sanoi, että ei ole itselle osunut. Niin, mutta sullahan ei ole live-lähetyksiäkään, niin se tarvii olla tämmöinen live, että joku laittaa tuosta lahjatilauksia. Juotaansa niin, että tarkoita omia tilauksia, vaan ihan oudolle kanavalle, niin kuin nyt tuli LC jotain. Niin, siis jotkut, jotka ihan oudot laittaa sulle, vaan mitä toi tarkoittaa? Eli sä oot ollut jossain lähetyksessä ja joku on lahjoittanut, niin se on osunut sulle. Joo, kyllä. Niin sä tarkoitit, että sä meet jonkun toisen lähetyksessä, oot käynyt ja sulla on tullut lahjat. On mulla jossain ollut kyllä, mutta en nyt muista äkkipäätä. Siinä on se, että osuu samaan aikaan paikalle, kun joku niin laittaa. Mutta se, että sä et ole siellä käynyt siellä kanavalla, niin sitten se on vähän outo juttu kyllä, mutta en tiedä. Se voi olla YouTube joku konsti kanssa, että ne haalii käyttäjiä. En tiedä.
tehdään tämä nyt, kun tuo Ari Korva on niin hyytynyt näissä lahjoitushommissa, niin tehdään tästä nyt tämmöinen. Ai, Juha, sä oot niin 10 minuuttia sitten oli muualla kuin tällä kanavalla. Okei, on vähän outoja, mutta se on voinut tulla aikaisemmin. Piiparinen saa lahjan jäsenyyden ja Anselmi 1490. Onko tämä Anselmi Helmi vai joku muu Anselmi? Ja SPRC Gaming ja Netsan Mapping ja Jaksi. Uusia nimiä tuossa on näköjään, jotka sai noita. Eli 5 uudelle. Oho, Juha pisti 10 lahjoitusta. Sini Marika ja Kasi ja Palma ja Paspartuu, Risto JTN, Pollot Tekreet, tai se oikeastaan Pojo, Pojo, Ropeta Ekspertti, Te Mikhal Poi, Jehveli, Julia Davidson, Sake. Kato, Sakekin pitkästä aikaa paikalla. Niin aika mielenkiintoista, että tämäkin on näköjään. Täällä on paljon siis katsojia, jotka ei koskaan kirjoita mitään. Toi pitäisi itsekin muistaa kyllä. Kun mä höpöttelen näitä juttuja, niin täällähän saattaa olla joku semmoinen katsoja, joka ei kirjoita mitään, niin se ei välttämättä mun huumoritaju samalla ymmärrä, kun nämä konkarit, jotka on täällä vuosi ollut, niin ne tietää, että mä oon ihan höpö juttu, ukko ja höpöttelen niitä näitä, niin ne ei ota niin itteensä. Yrjö Mikael sanoi, että mulle tullut joitakin kanaville, joita ei koskaan käynytkään. Vono Hanna sanoi, eipä arpasuosi meikään. Seppo sanoi, että tosi autenttisia oloisia nimimerkkejä. Niin, mä en osaa Seppo, meinaako Seppo, että siinä on jotain huijattu nyt. Onhan tuo Risto JTN, eikö toi nyt ole vanha Risto tämä? Juotais esimerkiksi ulkomaalaiset tulee sortsivideoista. Niin joo, totta. Sepä se varmaan on. Korvaali sanot puheukko ja Ristolle tuli sähköpostiin, että olet sanonut lahjajäsen, thanks. Joo, vanha HML. Joo. Joo, siis Juha Tai lahjoitti tässä 10 jäsenyyttä ja mä itse lahjoitin 5. Ja Tuo on hyvä toiminto kyllä sinänsä. Seppo on katkera, kun Seppo ei saanut jäsenyyttä, mutta muistan kyllä aikaa, että Seppo itse hankki jäsenyyden. Semmoinenkin aika on ollut tässä. Silloin ilmeisesti juttujen taso oli huonompi, koska ei se voi olla. Ei kun jo parempi se on juttujen taso, koska tällä kanavallahan taso ei tule nousemaan, että se täytyy olla näinkin. Mä muuten katsoin, Juha, tai tuosta semmoisen jutun, tuolta oli ohjeistusta. Mä katsoin, että YouTube tuli vähän räknättyä niitä, kun mullahan oli pieniä murheita tuon YouTuben kanssa. Niin. Sitten mä katsoin noita tekijäohjeita, niin siellä oli tämmöinen ohje, ja voi pitää paikkaansa, että jos esimerkiksi tekee shorts-videoita, niitä kannattaa tehdä erikseen joku vaikka 3 tai enemmänkin viikon aikana, ja sitten näitä laajempia videoita tehdä erikseen, jos tekee niin kuin molempia vuoron perään, niin YouTube-algometrit ei tykkää tästä. Eli toisin sanoen YouTube on semmoinen, että se tuotanto täytyy olla samantyylistä. Ja mä oon huomannut itsekin tässä, kun mä oon tehnyt näitä videoita, jos mä laitan väliin shorts-videoita pari, niin sitten kun mä katson tuosta seuraavana päivänä esimerkiksi miten videoita on katsottu, niin siellä tulee vaan, että pelkästään shorts-videoita on katsottu. Sitten jos mä teen leveitä videoita, niin tulee enemmän näitä leveitä videoita. Et se on YouTubessa selkeä tämmöinen juttu, että kannattaa ne eri tavalla sitten tehdä eri aikaa, että ottaa shorts-videoviikko ja sitten leveä-videoviikko, niin YouTube-algoritmi tykkää siitä. Tämä on aika mielenkiintoista. En ole totakaan tiennyt. Kaikkea sitä oppii. Seppo sanoi, joo, silloin piti palkita, kun oli niin aktiivista aamuohjelmaa. Sitten tuli ratikat ja AL-videopsykoosit, alkoi hirveätä letko. Juotaisi, että joku toinenkin puhuu tuosta samasta asiasta.
Mutta Seppo, hovimestari, nythän sun on myönnettävä, että nyt ei ole tullut ratikkavideoita pari viikkoa, mutta aamu live on tullut melkein joka aamu. Että onhan tässä niin kuin palattu Seppo juurille. Toki täällä on tekoäly mukana nyt, mutta se pysyy, se on hyvä. Mä tykkään tekoälystä. Mutta ratikka oli kiva aikansa, mutta nyt muuten tuossa kun olin just kylillä, niin tuli taas joku uuden karheen ratikkaväritys, niin en ottanut videoita, on siinä ehkä tullut se. Ja sama vähän tuossa kun kävelin junan vieressä ja siellä tuli juna, aika hyvä olisi ollut muuten, mutta en ottanut videoita. Joo Juha, tai joku toinen puhuu samasta asiasta. Joo, se on, että shorts-videot erikseen ja sitten leveät erikseen ja näin on. YouTuben algoritmi. Seppo sanoi, että kyllä parempaan suuntaan ollaan menossa, jäsennys on harkinnassa. Joo. Mutta nämä oli ihan kivoinen aamulähetykset, että sittenkin pääsee vähän alkuun. Ja tällä kesällä on se Seppo, mulla on ongelma, että mä herään niin aikaisin. Eli jos taas normi talvikautta, niin en mä pitäisi näin tiheäseen aamulähetyksiin. Mutta nyt kun mä herään jo tuossa välillä 4 aikaan, niin on se vähän silleen, että mitäs tuossa aamupäivän saa menee, kun ei tästä tähän aikaan oikein mitään ihmeellistä ole tekemistä, enkä mä näin aikaisin viitti kuntosalille mennä. Jossain vaiheessa mä menin sinne aamu 5, mutta on se vähän liian aikaista. Sitten kun tulee kuntosalilta, niin miettii, mitä hän tästä tekisi, ja sitten tulee helposti tähän sohvalle ja nukkumaan, niin päivä menee sohvalla maatessa, vaikka toisaalta sehän on hyvä harrastus, tuo sohvalla makaaminenkin, en mä sitä sano. Mutta päivärytmitys on hieman haastavaa kyllä. Joo, näkyisi, että tihkuu, että tuolla on ikkuna märkänä psyko, että kyllä näyttäisi hieman tihkuvan. Juha sanoi, että aamureenit on parhaita. On ne joskus kyllä, mutta eilenhän oli iltareeni, mutta se on näin eläkeläisillä, se on se juttu päivärytmittäminen. Jos mä liian aikaisin lähden kuntoiselle ja muuta, niin mulla tulee sitten päivällä tyhjä päivä. Toki aurinkohan voisi aina ottaa, mutta se nyt ei ole sitten. Sekin pitää erikseen ryhmittää. Risto on lomalla, perkele 6 joutuu nouseen. Niin, sitten se aamupäivä on vähän tyhjä aika. Että tämä oikeastaan tämmöinen pitkä alustus on nimenomaan siihen, että Sepolle kerroin, että minkä takia näitä aamulivejä on nyt tullut kesällä, koska se on tämä ajan kautta. Miettikää, mäkin on tässä nyt kohta tunnin höpöttänyt ja kello ei vielä 7:30. Toki olisi voinut aikaisemminkin aloittaa, mutta en mä nyt viitti ihan 6 aloittaa, kun ei tää sitten ole porukka herännyt tänne katsomaan. Niin. On toi kyllä hyvä toi kotikalja näin aamusta. Juha tai sanoo, että se on duunarin homma. Ai niin, siihen kello tulee 12:30, joo, niin siellä on jo päivä pitkällä, joo. On eri tahti kyllä. 8:30, 1, 2, 3, 4 tuntia siinä on eroa. 1, 2, 4 tuntia eroa sinne. Siellä on kello vähän edellä. Ei kun hetkinen, se pitää laskea toiseen suuntaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tai 8 tuntia, miten toi nyt näyttää. Eli siellähän on kello edellä. Joo, mä laskin väärään suuntaan. Eli miten tuossa nyt laskisi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 tuntia eroa. Timers. No, tämä on mun viimeinen vastaus, 8 tuntia. En tiedä, menikö oikein. Mites noin muuten, Juha, tai pystyykö se katsoa noin lätkämatsit, että kellohan on ehkä siellä ollut ihan sopiva ainakin iltaotteluun. Ei kun ei, niin päivä on siellä ollut, ei kun miten se nyt, taas mä laskin väärään suuntaan. Ari Korvaset ei 0-0 ja Risto sanoo 5. Juha sanoo täällä 12.25 kello. Hanna sanoo 4 se on.
Juha sanoo, että VPN jos käyttää, niin voi. DG:llä on 725. Niin, Norja on vähän myöhässä jo. Epsaniassa on 2 tuntia. Ja nyt tuli heti karmea tilanne. Onko Espanjassa 2 tuntia vai oliko se vain tunti? Tässä me ollaan taas. Seppo, otamme tekoälyn tästä avuksi. Paljonko on kellonaika Fuengirollassa tällä hetkellä? Kello on siellä 7.27. Joo, tunnin ero, kyllä. Mäkin olen useasti matkustanut, en mä taas muistanut, kun ruvettiin miettimään tässä. Eikö niin, se on edellä tuolla Thaimaassa 4 tuntia edellä, eikö se niin nyt? Pitääkö se lukita tuo 4 tuntia edellä? Jenkkeihin tulee myöhässä ja Thaimaassa edellä. Joo, tässä on Juha tai tämä juttu, minkä takia niin mä mietin, Espanjassa on tunti, mutta Kanarian saarilla on 2 tuntia. Ja sehän on myöskin Epsoniaa. Eli mä mietin, että miten se nyt oli. Mutta joo, Kanarian saarilla on 2 tuntia aikaero ja ja tarkistetaan se tekoälyltä. Mikä on kellonaika tällä hetkellä Las Palmasissa? 6.28. Eli aikaero on 2 tuntia. Kyllä, Suomi on 2 tuntia edellä Las Palmasia. Joo, se oli se. Kanarian saarten aika oli 2 tuntia. Fuengirolla on tunti, joo, kyllä. Katsotaan psykö vielä, kysytään tältä, että millainen sää on tänään Tampereella? Onko odotettavissa vesisadetta? Nyt tuntuu, että vähän tuli jo tässä. Tampere, sääennuste tälle päivälle. 19 astetta ja kevyttä sadetta. Onko sadeennuste koko päivälle vai onko siinä ajoittaista eroa? Tampere, sääennuste tälle päivälle. 19 astetta. Mä kysyin ne tuntiennustetta. Tampereen tämän päivän ennuste tunneittain. Aamupäivä, pilvistä ja lämpötila on noin 14–16 celsiusastetta. Heikon sateen tai tihkun mahdollisuus on pieni, noin 10%. Iltapäivä, kello 12. No mites tuossa 11 aikaa? Tampere, sääennuste tälle päivälle. Kysyin mitä 11 aikaan. Kello 11 on pilvistä ja sateen todennäköisyys on vielä pieni, noin 10%. Mitä tekoälyä mä käytän tällä hetkellä? Käytät Gemini 3.5 Flash-tekoälymallia. Eli siihen tuli Risto tekoäly vastas. Gemini 3.5 Flash tekoälymallia, mikä tulee tässä puhelimesta tuosta napista suoraan. Juotai lähtee syömään, palataan. Juu, hyvää ruokahalua. Tai tietysti kun lähtee syömään ruokahalua, on hyvä jo, mutta toivottavasti tulee myöskin hyvää sabuskata. Tämä on mun mielestä aika hyvä tämä Gemini 3.5. Tämä on ilmainen. Tässä on tietysti käyttörajoituksia, mutta jos ei ihan koko ajan käytä, niin
Ja tuolla saa nuo aloituskuvakkeet ne on kyllä helmiä, että kaikki mitä mä oon tehnyt, niin ei ne toki ollut mulla näkyvissä tuossa. Mulla on ollut muutama todella hyvin onnistunut, mutta kaikki mä en ole viittinyt laittaa, kun siinä on se, että pitää kuvan koko vielä Photoshopilla säätää, muuten ei mahdu tuohon aloituskuvakkeeseen. Mutta erittäin taidokkaita tekee. Ja tekoälyn ongelma on, arvatkaapa muuten mikä ongelma on tekoäly, kun se tekee kuvan, niin pystyttekö arvaamaan mikä siinä on? Seppo, arvaapa mikä ongelma siinä on. DG menee tänään taas kuntoutukseen. Seppo sanoi, että ei ole pakkoja koko ajan käyttää. Mutta Seppo, mikä ongelma siinä, kun toi tekoäly tekee mulle kuvakkeen tähän lähetykseen, niin mikä Seppo on mulla pieni ongelma siinä? Pieni ongelma, mutta kuitenkin se on olemassa. Eikä se aina korjaannu pyydöstä Seppo sanoo, että sormet on ongelma. Ei ole nykypäivän tekoälyssä enää kyllä. Se aika on takanapäin. Eihän tästä ole kuin vuosi aikaa, kun tekoäly teki kuvan, niin teki ylimääräisiä jäseniä ja kaikkea muuta. Että kyllä se on kehittynyt huimasti. Ei ole enää nykypäivänä, Seppo, sitä ongelmaa. Psykosot pieni ongelma. Juu, pieni ongelma. Ja se ei aina korjaannut pyynnöistä huolimatta, että mikä se on se ongelma. Ja tässä nykyisessä aloituskuvassa ei näy se ongelma, mutta aikaisemmassa kyllä näkyy, sitä edellisen lähetyksen. Siinä se näkyy. Ja se oli jopa turhauttava ongelma hieman. Katsotaan tuosta muuten vielä, onko minulla tietokoneella sama. Katsotaan, miten tämä vastaa. Mä kysyin, että mikä tekoäly tässä on käytössä, onko sama kuva tehtäessä. Tämä on sitten tästä läppäriltä kysyttynä. Joo, Gemini se käyttää, mutta mun mielestä se käyttää tuossa kuvanteossa nanopanan. Seppo sanoi, että se tekee susta 30 vuotta liian nuoren näköisen. No en mä tiedä, ei se kai sitä muuta. Ei kai se sitä muuta. Vai en minä tiedä. Olisiko se sitten ongelma se? Vai minä sitä tiedän. No Ari Korvan tämä pitäisi tietää, mutta ei Ari Korva nyt ole vissiin enää paikalla. Niin No sanotaan, mä voin kertoa sen, kun teidän arvaukset on niin kaukana, mutta se on semmoinen ongelma tuossa tekoälyssä, että kun se pyytää jonkun kuvan, niin se pistää liikaa tavaraa siihen kuvaan. Eli esimerkiksi jos mä laitan, että mies kävelee torilla, niin vaikka et pyydä, että tori on täynnä porukkaa, niin se tekee kauhean määrä ihmisiä porukkaa. Tekoäly niin kuin piirtää liikaa. Se on tekoäly iso ongelma. Tai eihän se ole iso ongelma, kun mä just sanoin, että se on pieni ongelma. No nämä on näitä. Pieni iso ongelma. Eli toisin sanoen, kun mä teen jonkun kuvan vaikka noista jääkiekkojuhlista, niin se pisti koko ajan ihan liikaa porukkaa. Ja mä laitoin sille pienempi suihkualla se vähemmän porukkaa, mutta se teki isomman suihkualta ja porukan määrä kasvoi. Että se ei kyllä noudattanut ohjeistosta, mutta joo. Monissa muissakin, mutta tämän niin aamun kuvassa se teki yllättävän vähän tuohon porukkaan.
Ari Korva tietää nämä kyllä. Niin. Mutta se on mun mielestä jonkunasteinen ongelma, että jos sä haluat määrätyn kuvan ja se ei sitä aina tottele sitä, jos sä pyydät poista porukkaa. Ja tuossakin kuvassa, missä oli nuo Sveitsin pelaajat, niin se yritti tehdä 3 kertaa siihen Kanadan pelaajat. Eli sekin oli tietynlainen probleema. Vaikka mä laitoin Sveitsin pelaajat, niin jollain tavalla se tekoäly miesi, että Kanada oli loppuottelussa. Joo, Seppo sanoo, että tekee 30 vuotta liian nuoren näköisen, mutta tämähän vanhentaa tämä läppäri. Tässä on niin huono kuvanlaatu, niin kuten näet, niin tukkakin on ihan harmaa. Ei mun näin harmaa ihan luonnostaan, mutta tämä tekee tämä läppärin kamera tekee tässä. Tämä vanhentaa tämä läppärin kamera. Mutta sinänsä sillä ei ole mitään väliä. Mä oon sen ikäinen kuin mä oon. Se ei ole hävettävä asia. Ei ole tarvetta olla nuorempi tai muuta, eikä se nyt väliä mitä sitä näyttää. Mun pitäisi oikeastaan panostaa hieman tuohon pukeutumiseen, että siitä on tullut noottia vähän, että mun pukeutuminen ei ole parasta A-ryhmää kyllä aina. Ja se kyllä myönnetään täysin. Mä saan sopivat housut, niin niitä ei sitten vaihdeta pesukoneessa vaan välillä ja sitten taas päälle. Näin se menee. Montako eri vaatekertaa housuja esimerkiksi Ari Korvalla on itse ostettuna? Sanotaan se tällä tavalla. Siihen voi tulla joku muu aspekti muuten, mutta näin se Seppo on jo tällä hetkellä ainakin. Huomisesta emme tiedä. Ari Korvasat lukemattomia. Onko semmoisia, jotka sopii päällekin? Mullahan kävi nyt sillä tavalla, että mun piti laittaa tuommoiset, kun mulla on sellaiset suorat housut ja siisti paita, niin mä ajattelin, että mä vedän sitten kesävaatteet päälle niin vaihteeksi, että vähän vaihtelua, niin otin housut kaapista ja rupesin vetämään päälle, niin en mahtunut kiinni. Siinä se into laantui. Sitten mä menisin koittaa kenkiä, mä koitin toisen kengän, niin ei tuntunut oikein hyvältä, kun on tottunut kävelemään näillä Kiinakengillä, mitkä venyy ja paukkuu joka suuntaan. Niin Ai, sulla on pieruverkkarit myöskin, okei. Mullahan ei siis ole, mulla on vaan nämä kalsongit tässä jalassa, lyhyet kalsongit. Ei mulla ole kyllä. Se voi johtua Ari Korva sillä, että mä olin liian laiska laittamaan noita verkkareita joka välissä. Psykosoten kyllä Temusta. Ai helvetti, pitää katsoa, kun Temun paketti on tulossa. Sitten täytyy vielä yksi tilata Temu-paketti ennen kuin tämä temuttelu pilataan Suomessa. Ai, tullut YouTubesta taas käytäntöpäivitykset. Pitäisi varmaan lukea taas ne, mutta ai tämä kuukausi ennen lainmuutosta, joo. Tuo on nämä mielenkiintoisia juttuja. Joo, Tulli on luovuttanut, että lähetys on kulkenut jo Tullin läpi. Se on positiivista, että se voi olla tällä viikolla tulee temutteluun tai sitten ensi viikolla. Ei kai se nyt niin väliin. Joo.
Ari Korva sanoi, että mullekon tulee Temu-paketti. Siis Ari Korvalle Temu-pakettiko? Ymmärsinkö oikein? Tämähän on hämmästyttävää. Mutta joo, ei kai toisi ole iso ongelma toi, jos miettii, että tulee se 3 euron. Jos tilaa niin kuin kerralla vaikka samaa tuotetta, esimerkiksi sukkia tilaa vaikka 30, niin siihen tulee 3 euroa maksu päälle, niin se on 30 senttiä per sukka lisää. Ei se nyt mahdoton juttu ole. Jari Korvalla on toinen jo lajissa. No sehän on uskomaton määrä jo sitten 2 kertaa. Eli ensimmäinen kerta ei siis ollut pettymyksien värittämään, kun tilasit uudemman kerran. Mutta onhan se totta, että jotkut Temu-tavarasta on ihan huonoja, jotkut ei. Eli en mä nyt noita tuommoisia sähkölaitteita en pahemmin kyllä tilaisi. Jotain latureita mulla on tullut jonkun tuotteen mukana ihan hyvin, on pelittänyt, ei siinä mitään. Sehän on tietysti ohje kaikille, että mitä latureita ei jätetä yöksi päälle, niin se on yksi, toimii Temu-tavaroissa ja toimii myöskin iPhoneissa ja muissa. Onhan noita iPhonejakin syttynyt latauksesta palamaan, että ei se sen kummallisempaa ole. Mutta jos puhutaan sitten jostain, tuossa on jossain otsikoissa, että joku hana ei kestä vettä ja niin edespäin, mutta mä en mistään nähnyt kuvasta, että millainen hana se oli. Eli oliko se normaali sekoittaja vai mikä hana se oli? Katsotaan löytyykö täältä. Olisi ollut kiva nähdä, minkä näköinen se hana oli, mutta metallisen näköiset hanat paljastuivat muoviksi. Täällä on Ilta-Sanomien uutinen. Hanojen muovi rapatui pieniksi mustiksi hiukkasiksi, jotka voivat siirtyä suoraan talousveteen. Onhan toi nyt ihan hirveä hökötys, että onko toi nyt niin kuin vuotaa 2 eri suusta, niin kuka nyt tommosen edes ostaa johonkin? Sitä mä en käsitä. Tästä ei nyt näy se koko hana kokonaisuus, mikä siinä on. Ilmeisesti parista kohtaa vuotta. Onpa huonosti laitettu tämä, että miksei voi olla kunnollista kuvaa tässä. Joo, ei täälläkään. Yksi ainut kuva, eikä sekään ole kunnollinen. Vai onko tuolla sitten? Paine rikkoo ja rikkoo hanan tuossa. Joo, nyt taitaa olla oikea kuva. En tiedä onko, mutta samannäköinen. Ulkoisen mikä ei yhdistä. Mutta yksi asia muuten tuossa tuli mieleen, mitä ei kannata Temusta. Jotkuhan naiset tilaa voiteita ja tämmöisiä, niin en mä kyllä tilaisi. En mä kyllä tämmöisiä voiteita ja tämmöisiä tilaa, kun en mä tietysti ostaisi niistä kaupastakaan, eikä siinä mitään, mutta en mä niitä Temusta kyllä lähtisi tilaa. Yksi asia, mitä mä tilasin Temusta, niin noita ketjuja, eli mulla oli kaulaketju ja sitten ranneketju. Ja niitä kun piti, niin ne rupesi tekemään punaista jälkeä kaulaa ja ranteisiin. Eli ne pitää olla hopeaa, jos pistää ketjua. Et ei noin teräksestä valmistetut Temu-tavarat, ne ei kyllä ole hyviä. Ja mulla oli yksi semmoinen ketju tuossa ranteessa, mikä oli myös Temu-terästä, niin siitä lähti päällyste pois, että semmoista.
Se oli päällystetty vallan teräksen näköisellä. On ollut noita pettymyksiäkin kyllä. Mutta tietysti, jos miettii, että laitat tuommoisen ketjun käteen ja sitten pidät sitä vaikka puoli vuotta ja sitten se rupeaa niin osoittaa merkkiä, että se rupeaa niin päällyste lähteä, niin se on sitten vähän haastavaa palauttaa se temulle. Toki se varmaan onnistuu, mutta onhan siinä aina joku aika ja ne ei välttämättä ongelmat tule heti esille. Eli älä tilaa ketjuja temusta, jos olet vähänkin semmoinen, että iho reagoi. Mutta hopea kyllä käy ihoa vasten, sehän ei ole. Se ei yleensä aiheuta eikä kulta, mutta se on vähän haastavampaa sitten. Mutta sanotaan, että valtaosa temutavaroista on ollut ihan ok. Muutama virhe on siinä ollut. Pari tuotetta oli ihan surkeita, mä oon palauttanut. Ja sitten on ollut tuotekuvaukset, että ne on ollut lasten tavaroita, ei ollut aikuisille tehtyjä. Ja sitten muutama on oma virhe myöskin siihen tilauspäässä tehty. Mutta kokonaisuutena, jos sanotaan, niin 80% temutavarasta on ollut ihan ok. Jos sanotaan näin, mä sanoisin näin, että 80% on ollut ok ja siitä 20% on ollut erittäin hyviä. Eli 80% ok ja 20% erittäin hyviä. 10% on ollut ihan soopaa ja 10% ehkä käy tilaajan virheestä johtuvaa. Tässä on ehkä tämä kokonus. No ehkä 5% vaan tilaajan virheestä ja 15% menee sitten, että on ollut ihan roskaa tavaraa. Mutta 80% on ollut ihan ok ja siitä 20% on ollut jopa loistavia tuotteita. Eli tämä on mun näkemys, mutta se vaihtelee tietysti mitä tilaaja miten arvioit. Ei mun semmoinen temuhulluus, että mä umpisokeasti siellä kaikkea tilaan, ne ei ole sellaista. Kun yleensäkin Kiinakaupoista, niin niissä on sama ongelma, että ne ei ole ihan parasta A-ryhmää. Samaan tuossa kun Prismasta käyt ostamassa, niin Kiinastahan ne tulee ne tavarat, että ei siinä iso eroa. Ja Keskinen oli tilanne myöskin Temusta tavaraa myyntiin. Kyllä Keskinen on nyt pelannut itsensä jotenkin huonoon tilaan kaiken kaikkiaan. Tuo rattijuopumussyyte ja kauppa on mennyt huonoon suuntaan. Ja onko Keskisen aika ohi? Miettikö, Keskinenkin on miljonääri, jos se olisi niin fiksu äijä, niin se myisi tuon konsepti jollekin toiselle ja vetäytyisi sivuun eläkepäivillä. Se olisi varmaan aika järkevää, mutta mä en tiedä pystyykö se siihen. Psykosatonut elokuva, popkulttuuri, planssit, jes seinälle, sullahan oli se Peittes Motel. Niin oli joo, on se mulla vieläkin joo kyllä. Ja sitten mä oon katsonut noita ääniedistyslevyjä. Mä en kyllä epäile, ettei ne eristä juurikaan ääntä, mutta ne olisi niin sisustussysteeminä aika mukavia. Saa nyt nähdä sitten. Mutta sitten siellä on semmoisia seinäjuttuja, että saa joku tähti taivaan vaikka tai tälleen. Ne voisi olla kyllä ihan ok. Tunti 23. Nyt mä menen sillä tavalla, että ei näyttää mun hieno asuste tässä. Niin, en mä tiedä minkä ikinä se Keskisen mukula, että jättäisikö se siinä. Joo, mä laitan kahvit tuossa. Kyllä tässä kahvi vielä menee.
Morjesta vaan lidit. Oh. Täytyy näin mennä, kun mulla on lyhyet kalsarit. Tässähän tulee periaatteessa aamujumppaa. Niin, Katja, en tiedä iästä. Se nimihän on Toivo Keskinen. Että jos mietitte, että Toivo perii ton Keskisen kyläkaupan ja sitten meillä on Toivo Sukari, mikä elää varmaan 100 vuotta, niin meillä on keskittynyt tämä kauppapolitiikka, kun Toivo omistaa. Eli Toivojen varassa on meidän kauppasysteemit sen jälkeen. Mutta mä en tiedä sitten, kun jos lapset asuu ulkomailla, niin kuinka intoa lähtee tänne Suomeen palelemaan ja niin edespäin. Että voi olla, että tuo kauppiaana toiminenkin vaatii tietynlaista osaamista ja halua, että ei se lähde ihan siitä, että perii ja rupeaa pitämään, ei se oikein toimi niin. Tuo Keskinen on hieno mies siinä mielessä, että hänellä on näitä innovaatioita ja eteenpäin menemisiä ollut paljon. Eli hän on niin kuin halunnut kehittää tuota paikkaa ja luonut sitä eteenpäin ja hän on siinä mielessä ollut kyllä aika pätevä mies kieltämättä. Sitä ei kenenkään käy kiistäminen, että on hän ollut tämmöinen visionääri. Eli siellä on kaiken näköistä mielenkiintoista, pennejä on aika paljon ja sitten siellä on niitä autoja kaiken näköistä. Kyllä se Keskinen on semmoinen niin kuin, vähän semmoinen Pelle Peloton tyylinen kauppias, mikä pitääkin olla tuommoisessa paikkaa. Ja sehän ne syy, miksi se niin isoksi konseptiksi on. Onko Katja muuten ikinä käynyt Keskisen kyläkaupan? 7 iläpeukkua. Laittakaapa muutama vielä, että saadaan tässä nyt 10 aamulähetykseen. Se on aina se aamulähetyksen tarkoituksenmukaisuus. Ja Seppo, muistahan sinäkin nyt. Pekka sanoi, että kauppiaiden on tämä maailma. Niinhän se on. Katja ei ole käynyt Keskisen kyläkaupalla. Oho. Nyt sano Tukolle, että tänä kesänä käydään sitten Keskisellä. Sinähän voitte vaikka yöpyä siellä hotellissa, niin vedät pitkän kaavan mukaan ja aamupalat ja kaikki siinä. Niin. Sehän on vielä Katja koiraystävällinen paikka, että Keskisellä on koiranomistajalle omat huoneet siellä, että siellä ei katsota koiriakin niin kuin pitkin hampain. Psyko sanoi, että en pystyisi antaa lapseen nimeksi Toivo, vaikka hieno nimi onkin. Entä jos Toivosta tulisi rikollinen? Niin, mutta silloin aina toivoa, että Toivo lopettaa rikollisen uransa. Ei Toivo nyt huonommasta päästä ole. Keskisellä on siellä muuten kyläkaupalla Toivon tiekin tehty, se kyläkaupan takaa menevä tie. Että kyllähän tuommoisen kauppialla valtaa on, jos te mietitte, että no silloinhan se oli vielä Töysän kunta. Se oli vielä Töysän kunta, niin Töysän kunnalle se on tehnyt ehdotuksen, että Toivon tie tulee kyläkaupan taakse ja sinne on tullut Toivon tie. Että tavallinen pullian, kun yrität pistää psykoosian tietä, niin ei kyllä saa helposti läpi. Ajatellaan, jos psykoosika Tampereelle yrittäisit sanoa psykoosian tietä, niin ei kyllä onnistu, mutta Keskinen Toivon tie haluaa tuonne kaupan taakse, niin se on siellä se Toivon tie. Nykyisin se kuuluu toki Alavuuteen, mutta Töysään se ennen oli. Ja oma juna-asemalla on kyläkaupalla, tai seisake. Eli Töysän asemalla ei enää pysähdy juna, tai Tuurin asemalla, vaan se pysähtyy nyt siinä Tuurin seisakkeelle kyläkaupan vieressä. Et periaatteessa Katja, jos se piitti ajaa, niin hyppäät Kirkkonummelta junaa ja parilla vaihdolla suoraan kyläkaupalle. Niin sekin on aika mielenkiintoinen setti. Eli jos Kirkkonummelta lähtee, siinä on varmaan Pasilasvaihto ja seuraava vaihto on Seinäjoella ja siitä sitten Tuurin kyläkaupalle. Mutta on toi tietysti kauppaa homma, niin me tarvitsemme kaikki kauppaa. Että vaikea on oma talouteen pystyy. Jotkut toki pystyy, mutta jos määrällisesti se on hyvin pieni määrä. Eli kyllä ihminen tarvitsee kaiken näköisiä hyödykkeitä ja muita. Ja, vaikea on ajatella, että ihminen pystyy selviytymään täysin ilman rahaa. Että kyllä se vaihtotalous, jos haluat vaatteita ja muita, niin kyllä se on
minimaalista ja liikkumiset ja kaikki. Mutta sitten jos on joku yhteisö, missä on paljon semmoista kädentaitoa ja muuta, niin siellä se voi jossain asteessa toimia, mutta yleisesti ottaen ei se toimi nykypäivänä. Ennen ehkä paremmin. Eli vaihtotalouttahan se vaatisi, mutta se on aika vaatimaton. Onhan Suomessakin yritetty sitä vaihtotaloutta, mutta toimii vähän huonosti. Kahvi on valmista. Vai paskalampas Suomen toiseksi yleisin lammen nimi. Oho. Oho. Mä muuten mietin vielä tuossa Keskisen kyläkaupasta semmoista juttua, kun jossain vaiheessa telkkarista tuli mainos, että tuntituuriin Tampereelta. Ja sinnehän ei tunnissa mene millään autolla. Lentokoneella tietysti, mutta on aika hankalaa sekin kyllä. Sekin kyllä, että kyllä autolla ei tunnissa mene tuuriin. Ja tunnin kestää suurin piirtein virroille, kun liikenne on siellä ja nopeusrajoitukset siellä on jos toista kautta menee Kurun kautta, niin siellä on 50 rajoitusta ja 60 on monessa kohtaa ja 80 ja niin edespäin. Niin suurin piirtein virroille pääsee tunnissa, mutta siitä on vielä matkaa sitten tuuriin. Eli 1,5 tuntia menee nyt, vaikka ajaisi vähän reippaamminkin. Eli tosi törkeätä tämmöinen mainostus on ollut. Tunti tuuriin Tampereelta, niin eipä pääse. Ei vaan pääse. Kyllä tämä tekoälyntä. Kuinka nopeasti parhaimmillaan autolla ajaen pääsee Tampereelta Tuurin kyläkaupalle? Autolla ajaa Tampereelta Tuurin kyläkaupalle nopeimmillaan noin 1 tunnissa ja 55 minuutissa. Reitin pituus on tällöin noin 145 kilometriä. Joo, melkein 2 tuntia menee. Tunti 55. En tiedä, meneekö ihan niin kauan. 1,5. No jo voi mennä kyllä, joo. Riippuu mitä kautta. Kuinka pitkä matka on suora lentäen? Etäisyys Linnuntietä suoraan Tampereelta Tuurin kyläkaupalle on noin 114 kilometriä. Joo, eli periaatteessa jos lentäisi 100 suoraan, niin 114, se kuitenkin kestäisi pitempään. Eli ei voi päästä tunnissa Tuuria ajamalla. No tietysti jos autolla ajat 200, mutta ei sitä kyllä pysty ajamaan niin nopeasti. Eihän toi Hornetilla kestä kuin 10 minuuttia, ettei se ehkä Hornettia tarvi, mutta mielenkiintoista, että näin mainostetaan vaan ja monet hyväksyy sen mainoksen. Joo, kyllä tuo 2 tuntia on aika lähellä, kun sinne lähtee. On sinne kuitenkin aika pitkä matka ja paljon liikennettä ja on tosiaan niitä 5. Mä en muista nyt, jos menee toista kautta tuolta Ruoveden kautta, niin onko siellä näitä 50 alueita? Kyllä se Visuvedellä taitaa muuten olla, tai 60 alueita. Ja
Voisi matkalla muitakin olla kyllä. Mutta kuitenkin se on pitempi matka sitten taas. Mutta joo, sehän ei muuta sitä juttua, että oli tuo yhtä aikaa aika kiva paikka toi Keskinen, mutta kyllä se, nyt se tarjonta ja se ruokapaikka oli ihan vitsi se Vesa Stickhouse, niin se oli ihan vitsi kyllä. Mutta se lounaspaikkaan siinä on, se oli nyt ihan kohtuullinen kyllä vielä, mutta kai sekin muuttuu. Paras ruokapaikka oli Tuurin grilli, se oli kyllä paras. Katas, joo, se hotellissa oli useamman kerran kyllä. Omalla tavallaan se helpottaa aina, kun hotellin ei tarvitse ajaa heti johonkin suuntaan. Katsotaan, minkä nimisiä teitä siinä muuten. Mä epäilen, että Keskinen on vaikuttanut vähän muuhunkin kuin. No juu, Tuurin kyläkauppahan Onnen tie tietysti. Joo. Eli Tuurin kyläkaupan läpi menee Onnen tie. Tai ei se mene läpi vaan tuosta sivusta. Mikäs toi, onko tuo Alavuuden tie toinen? Tuurin portti on tuossa, Siltalan tie. Onnen tie menee kyläkaupan vieritse. Sitten on Patunku ja Mäenpääku ja noi ei käy oikein mihinkään. Sitten on Keskisen tie. Välkyrän tie. Sitten se on Latvala Grouppi. Risto, että lähtisikö tänään kauppaan, ei ole pitkä matkaa. Joo, onhan se mielenkiintoinen paikka sitten kuitenkin. Niin Toivontie menee tuolla, missä on toi kyläkaupan ruokapuoti, niin se menee siitä. Toivolla on oma tie siitä tehty. Toivontie, ja se on aika pitkä vielä. Kyläkaupan takaa menee Toivontie. Ja sitten Onnelan tie on mikä menee tuonne asuntovaunualueelle. Joo, Risto, jos menet käymään, niin kannattaa syödä sinne Tuurin grillillä, se on siinä ihan vieressä, niin siinä on niin parhaat ruuat mun mielestä. On siellä toki kottipizza ja noita sitten Keskisen paikkoja, mutta mun mielestä Keskisen kyläkaupalla paras juoma on tuote on toi sihijuoma, mitä saa kolana ja jaffana, niin se on kyllä hyvä. Siinä on vähän hiilihappoa. Jokisampo on kaverin kanssa soitellut vähän kitarata. Meinaatko, että susta muusikko vielä leipoutuu? Kyllä se siis, jos menee tuonne kyläkaupalle, niin on se hotelli ihan ok. Mulla on ollut siellä niin kuin Rahvaan puolella ja viimeksi mulla oli sitten siinä paremmalla, ei viimeksi vaan edellisen kerran paremmalla puolella, mutta tai uudella puolella ja se on vähän kalliimpi kyllä. Mutta sen kerran kun siinä kävin, niin sen maksoi ja kylpypuvut oli liian pieniä, kun oli sauna myöskin, niin kylpypyyhe oli, tai se kylpytakki oli liian pieni. Katsotaanko kesä nostanut hintoja nyt. Onnen tähti. Katsotaan tuosta.
Ota saapumiseksi vaikka niin lauantai ja sunnuntaina pois. Pannaan aikuisia 2, on kai normaali määrä. Eli juhlasviitti maksaa 280 €. Mun mielestä se on kyllä liian kallis. Tuo on se komia hotellihuonekin, sviitti. Ja on muuten hinnat nyt noussut ainakin ensi viikon lopuksi. 210 maksaa halvimmillaan. Onni Deluxe, ranskalainen parvi, ja Tähti Deluxe on sitten 230. Ja Torni Deluxe 250. Ja toi on paras, toi juhlasviitti 280. Tai näyttää ainakin hienolta. Katsotaan. Tyylikkään yleisesti sisustettu upea, erittäin tilan valoisa 2 hengen huone. Siinä on sauna muuten juhlasviitissä. Toihan on kova. En ole tuossa viitissä, mutta ei ikinä ollut. Juhlaviit. Sitten on suklaata, onkohan päiväys tarkistettu. Risto, sä tehnyt viitiksi aika halpa. Niin, katsotaan niin seuraava viikonloppu. Toihan oli nyt tämä tuleva viikolla, että olisiko hinta halvempi. Joo, täällä on hetkinen. Onni Superior, missä mä olin viimeksi 170. Tornisviitti 240 ja 280 on juhlasviitti. Niin, jos 2 henkeä, niin se on 140 henki. Ehkä voi olla. Sitten on nyt tämä Katja, hei, Onni Standard, sallittu lemmikeille, vaan 150 yö. Eli lemmikit pääsevät aika edullisesti kyllä. Eli Onni Standard, sallittu lemmikeille, huoneenhintaa, maittava buffet, aamiainen, ilta- ja aamusauna, wifi-yhteys ja kuntohuonesalin käyttö. Lisävuone mahdollinen. Joo, eli ei toi kyllä 280, niin se on 140 per henkilö. No ehkä Risto voisi sanoa, että se nyt mahdoton hinta. Se näyttää kyllä hyvältä. Mutta mulla oli tuo standardi viimeksi. Ei nyt sitä näy. Mikähän mulla nyt viimeksi oli sitten? Se on varmaan tuo Onni Superior 170. Joo. Eli 100 sen kalliimpi, 110 olisi tuo juhlasviitti. Ja voisi olla kyllä sen arvoinen. Kyllä ehkä se näin menee. Katsotaan sitten vielä, jos se olisi, yöpyminen olisikin myöhemmin tuo vaikka syyskuussa. Syyskuussa lauantai, sunnuntai. Katsotaan mitä se antaa. Ei nämä hinnat laske täällä viikonloppuna. Tuolla on 150 on joku. Niin se oli lemmikeille sallittu jo. Kokeillaan vielä yksi haku tuosta. Jos se olisi syyskuussa tiistai ja keskiviikko. Juhlasviitti on saman hintainen. Ei nämä hinnat ei muutu keskisellä, oli viikko tai viikonloppu. Joo.
Mut viikolla huoneita on paljon enemmän tietysti tarjolla. Risto sanoi, että ei se tähän elämäntilanteeseen ole paha. Joo, no sittenhän se on hyvä, jos se ei ole paha. 280. Hyvältä näyttää kyllä toi juhlasviitti, en mä sitä sano. Jokisamppa sanoi, että 11.6. hakee aukeaa Yhtärin K-Market ja Tokmanni. Meinaatko hakea Tokmannin ämpärin tuolta? Siellä on varmaan ämpäritarjouksia Tokmannilla. Mutta onhan se hyvä, että noin pikkukyliin tulee palvelu. Muutenhan ne kuolee ne kylät, että jos ei niissä palvelu ole. Ähtärissäkin on vähän semmoinen ongelma tuossa kylässä, kun se jää vähän sivuun. Eli jos tulee vaikka tuolta etelän suunnasta, niin siinä helposti posauttaa siihen isommalle tielle Ähtäri ohi. Periaatteessa se tie Ähtäriin menee ennen APC:tä, siitä menee keskustaan. Niin harva sitä kautta ajaa, eli Ähtärin keskusta jää vähän niin kuin lapsipuolen asemaan niin sanotusti. Ja tehty tie kulkee ohitse, niin jos se kulkisi kylän läpi, niin varmaan se toisi enemmän sitä ostohalukkuut sinne kylälle. Niinhän se on monessa paikkaa kyllä. Isoissa kaupungissa kai merkitys ei ole niin iso, mutta pienissä kaupungissa on, että ohitustie, kun tehdään ohitse, vaikka se nopeuttaa liikennettä, niin se hiljentää koko kylän sitten. Joku sanoo, että joo, pitää tietää, missä keskusta on, ei kaikki osaa käydä. Niin on, se on totta. Se on totta, ja siinäkin jos menee siitä APC:ltä, niin se menee sieltä junaradan tai yli, ja siitä pitää lähteä sitten vielä vasemmalle, että sekin kiertää semmoisen lenkin. Ja sitten jos tuurista suuntaan, niin se on mun mielestä jotenkin se aina jää niin kuin huomioimatta. Mutta joo, en mä tiedä, kai se on paikallisille se keskusta. Ai X-Meals on myös auennut tänne. Sun pitää tehdä testivideo sieltä X-Mealista. Sulla on paljon potentiaalia videon tekemiseen siinä, niin kannattaa kesällä hyödyntää. Kesällä on hyvä kuvata, kun on hyvät ilmat. Ja 51 katsojaa tällä hetkellä. Muistakaapa yläpeukut, arvoisat katsojat. Ne on tuolla katsojamäärällä kyllä pitäisi enemmän olla kuin 10, mutta tänään näitä. Pekka Vesala sanoo, miten se kannattaa uusia marketteja aukaista, kun kuitenkin ihmisten ostovoima vähenee. Mä en kyllä usko siihen, koska ihmisillä ostovoimaa tuntuu olevan, että monet kaupathan voivat hyvin ja kaikki tekee voittoja melkein, isommat kaupat. Että Tokmannilla nyt menee vähän heikosti, mutta se voi olla hetkellistä. Puuyle on vähän jyrännyt tuon Tokmannin ohi mun mielestä. Puuyle on kyllä parempi kauppa, sieltä löytyy paremmin
Tokmanni on moni paikka luopunut esimerkiksi vaatteista aika pitkälle. Ei ole samanlaista valikoimaa kuin joskus aikoinaan Tokmannit sai melkein minkä vaatteen halusi, mutta eipä saa enää. Jake sanoi, että kaljaan on aina ostovoimaa. Mutta miten sä sanot sitten, Jake, tähän, kun Kärkkäinen on menestynyt? No niin, yhteys on ilmeisesti palautettu. Se vaan pätkäsi yhteyden, ei kantanut uudestaan ottaa. Mutta nyt mä tiedän sen, että tuosta näköjään sitten laitettu uudestaan. Vähän tämä on rasittavaa kyllä kieltämättä. Tämä on loppupeleissä aika isokin rasite. Mä en tiedä, miksi se hylkäsi tämän toisen nettiyhteyden. Sitten se ei suostunut automaattisesti ottaa toista. Tämmöistä tämä on. Katsotaan, onko tässä vielä mitään asiaakaan. Mitä tapahtuu? No nettiyhteys katkosi, eikä se suostunut yhdistää kumpaakaan. Eli tämä on YouTube-ongelma selkeästi. Eikä ole ensimmäinen kerta, että tämä on YouTuben oma sovellus ja tämä tekee tätä, että se en tiedä, onko taustalla joku päivitys, mikä menee, sitten se katkaisee ja sitten se ei ota yhteyttä. En tiedä. Se hävitti kokonaan tämän yhteyden, mitä mä oon tässä käyttänyt. Aika mielenkiintoista. Piti sammuttaa tuo puhelimesta se jako ja laittaa sitten uudestaan. Nämä on näitä. Yleensä se on tehnyt toistepäin, kun mä oon käyttänyt tuota toista yhteyttä, niin se on katkaissut, mä oon laittanut puhelimesta, se on toiminut. Nyt se teki toistepäin saman, niin vika ei ole yhteyksissä, vaan vika on tässä YouTube-sovelluksessa, mutta tämmöistä. Palautu yhteys, joo. Saa nähdä, joskus tämä YouTube ymmärtää itse, kun on yhteys poikki, niin se muokkaa siitä videolta pois ja ei tarvitse itse muokkaa, mutta katsotaan nyt. Kauanko tämä lähetys muuten on kestänyt nyt? Onko tämä mennyt jo kohta 2 tuntia? On 1.58, niin toi oli varmaan siinä 1.40 kohdassa. Mä poistan se sitten, jos ei se YouTube itse poista sitä. Normipäivä siis, juu näin on. Näin on, ei tässä mitään ihmeellistä. Niin, tuossa oli puhe siitä, kun Jake kirjoitti, että kaljaan on aina varaa, niin kuten mä kerroin, niin Kärkkäinen ei myy olutta ja hyvin menestynyt, ja sitten tuo halpa hallikaan ei myy olutta, ja sielläkin ilmeisesti menee kohtuullisen hyvin. Tokmannin, hetkinen muuten, myydäänkö Tokmannin kaljaa? Myydään siellä, mutta ei ainakaan kovin isoissa määrissä. No joo. Kyllä kai jossain Tokmannia myydään. Ei, kyllä mä en muista, että kaikilla on oluen myynti. Että ei se kaikille kaupoille bisnes ole, mutta kyllä se jollekin noiden pienten kylien K-kaupoille varmaan iso bisnes tai sale niin sitä menee sitten siellä. Mitäs Katja, herättikö intoa lähteä Keskisen kyläkaupalle? Mä en ole siis tässä puhunut tuosta Keskisestä niin kuin näistä ostoksista ja tästä palvelusta vähän negatiivisesti, ja sitten mä periaatteessa nyt mainostan sitä Keskistä. Tämä on periaatteessa rehellistä mielipidettä, että ei ole tarkoitus dissaa, mutta kertoo semmoista epäkohdista, mitä siellä selkeästi oli. Niin mun mielestä se on silloin hyvä palata. Siis katsoja itseään päättää, mitä tekee paikalle kävi. Katja sanoi, että nyt Tokmanni myy, joskus ainakin tarjouslehdessäkin ollut. Joo, on se voinut, että se myy koko ajan toi Tokmanni, mutta toihan on toi halpahalli, niin se on tätä uskovaista porukkaa, noita lestadiolaisia, niin siellä ei voi kaljaa. Ja Kärkkäinen on sama juttu. Eli Pekka sanoi, että suosikaa lähikauppojanne. No en mä tiedä, onko se mikään itseisarvo. Monesti noin lähikaupassa on huono valikoima ja kovat hinnat. Että mä en tiedä, auttaako se paljon lähikauppa, jos sieltä sen maitopurkin hakee tai jotain. Että ei lähikaupoissa ostaminen ole paljon kallista ja huono valikoima, että se on se ongelma. Mutta sitten jos lähikauppa on semmoisessa paikkaa, että ihan lähellä ei ole isompaa markettia, niin silloin se on ihan otollinen ostopaikka vaivaan nähden. Mutta kallistahan siellä on.
Mä tein tuossa, vertasin S-kauppaa ja Salee, mitkä on aika lähellä toisiinsa vielä, niin vertasin keskenään, niin tuommoinen, sanotaanko tuommoinen Coopin tämmöinen olutkeissi, onko se nyt 24 kappaletta, niin se maksoi S-kaupassa 26 €, niin Salessa se maksoi melkein 30, 29 €, vähän yli. Niin jos mietitte, että samaa kaupparyhmää, niin tuommoinen hintaero on tuotteissa. Ja siinä voit Pekka Vesala miettiä, jos ihmisellä on vähän rahaa, niin tuommoisessa lähikaupassa, niin sitä varaa ostamiseen jää paljon vähemmän. Et isossa marketissa saa kyllä pitemmän ajan ruuat. Että sen takia mä vähän mietin kun tuohon Santalahteen, missä asuu aika paljon opiskelijoita, ei ole kovin suuret tulot, ja siihen tulee M-marketti, mikä selkeästi on kyllä aika kallis. Eikä kallein noista kaupparyhmistä M-market. Niin jos mietitte, että siitä menee ratikka, niin mitenhän se asukas kun tulee, niin meneekö siihen M-markettiin ostamaan kallilla vai hyppääkö se ratikkaan ja menee keskustaan tai jonnekin muualle isomman kaupan ostamaan halvemmalla. Koska jos on sellainen kortti vaikka, että käyttää päivittäin ratikkaa, niin silloin se matkustaminen on ilmasta. Mutta joo, se on tehty M-marketti sitä varten, että sinne työnnetään rahaa. Aikoinaan tuo Koskikeskuksen alakerrassa oli M-marketti, niin muutaman kerran kun tuli siihen käyttöön, niin totesin, että hinnat on kyllä aikamoisen kovat. Että tuoko se mitään itseisarvoa, että sinne rakennetaan tuommoinen kellarikerroksen, en tiedä. Mä en tiedä, onko sitä nykyisin enää. Tekoälyllähän me selvitämme. Vieläkö Tampereen Koskikeskuksessa on M-marketti siellä alhaalla, siis M-market? Tampereen Koskikeskuksen pohjakerroksessa sijainnut M-market laajeni ja muuttui vuoden 2024 alussa K-Koskiherkku ruokakaupaksi. Paikalta löytyy siis edelleen ruokakauppa, mutta nykyisin se kuuluu K-ketjuun. No missä päin Tampereetta on vielä M-market? Tampereelta löytyy tällä hetkellä 2 M-marketia. M-market Vapriikki Pellava-tehtaalla, Verstaankatu 1 sekä M-market Santalahti, Rantatie 37. Joo. Pekka Vesa, että ihmiset, joilla on vähän rahaa, ei ole autoa. Se on taas Pekka, se, niin kuin mihin se rahansa laittaa. Autohan ei sinänsä ole kallis, jos ei osta sähköautoa. Että autolla voi jopa hyödyntää tätä, saada lisää rahaa. Jake sanoo, että oletko klassikkojunissa matkustanut tänä vuonna? Mitä se nyt tarkoittaa, klassikkojuna? Mikä on klassikkojuna? Mä en ole ikinä esimerkiksi noissa historiallisissa junissa, höyryvetureissa, niin kuin vanhemmalla iäkään. Nuorempana toki ne oli ihan käytössä silloin vielä. Niin Pekka meinaa, että jos jollain on auto, niin se voi sitten törsätä rahansa muualle. Ja tämä on niin väärä ajattelumalli. Eli jos puhutaan, siis aikoinaan kun mulla oli Mersu, niin jonkun mielestä mulla on paljon rahaa, kun mulla on Mersu. Ja mutta täytyy sanoa, kun mulla oli Mersu, niin rahaa oli paljon vähemmän, kun se Mersu oli kallis ja kovat kulut, eli rahaa kului paljon enemmän. Mutta se oli tietoinen valinta. Eli silloin ostettiin vähemmän lähikaupan tuotteita. Eli se, että jos ihmisellä on jotain tarvikkeita, niin se ei tee siitä rikkaampaa, päinvastoin niihin kuluu rahaa. Eli ei ne ole vertailukohtia. Periaatteessa tuolla logiikalla Pekkahan voisi muuttaa jonnekin mettään telttaan asumaan ja tekisi ongenkin itse ja onkisi kalaa vaan päivät pitkät. Et siinä ei kuluisi kyllä rahaa ja niin edespäin. Mutta ei se mene Pekka noin. Ihmiset tekee elämässä valintoja, mitä jokainen tykkää. Ja periaatteessa ihminen pärjäisi yhdelläkin tuolilla, mutta silti se yleensä asunnossa on useampi tuoli. Ja niin edespäin. Monella asunnossa useampi sänkykin, vaikka pärjäisi yhdellä. Ja astioitakin on yleensä se 6 sarja. Pekallakin varmaan löytyy 6 sarjat astioita, vaikka 2 pärjää itselle ja muijalle 1. Niin näin se menee, Pekka, että miten laittaa rahansa mihinkin. Ei se ole sillä tavalla, että jos jollain on jotain, niin se tarkoittaa, että sillä on liikaa rahaa.
periaatteessa nämä tietokoneet ja nämäkin on aivan turhia. Että jos on kerran köyhä, niin miksi käyttää tietokonetta. Mutta se, että maksaisi sitten jollekin ahneelle pikkukaupan pitäjälle siitä tuotteesta, niin sitä mä en ymmärrä. Eli silloin kannattaa laittaa ne rahat tosiaan sinne kauppaan, mistä saa ihan halvemmalla. Näin mä ajattelisin, että en mä ainakaan tarkoituksella osta kalliimpaa. Joskus toki joutuu poikkeuksen tekemään, mutta se ei ole tietoinen valinta aina. Ai 40-60-luvun. En ole kyllä, mutta mä kävin tuossa Toijalassa, niin kävin, siellä on se junamuseo. Mä kävin kahvilla siinä vanhassa junassa. Olisiko se nyt ollut 60-luvun juna vai onko se tuoreempi? Voi olla, että se oli 80-luvun juna kyllä, mutta kuitenkin. Ja siellä oli toki noita vanhempia, mutta en ole kyllä varsinaisesti matkustanut. Pekka asuu omistusasunnossa, joka on kovalla työllä ansainnut. Miten se liittyy tähän asiaan? Miten se liittyy tähän asiaan, että sä oot kovalla työllä omistusasunnon? Eli silloinhan sulla on ollut liikaa rahaa, kun olet omistusasunnon hankkinut. Vai etkö ole silloin ostanut tuolta lähikaupasta? Mutta Pekalle, hei, semmoinen juttu, niin oletko ajatellut sitä, että tämä tubettaminenkin on kovaa työtä? Mä teen tässä aamuttain lähetyksiä ja tästä lähetyksestä noin 3 euroa tulee mainostuloja. Eli kyllähän tämäkin aika kovaa työtä, että ei tällä omistusasuntoja osteta, mutta onhan se tyhjää parempi, mutta mainostuloja tulee noin 3 euroa. Ja tämä on kovaa työtä, ei tämä mitään niin kuin easy ole. Että sopii kokeilla. Ja sitten tänään toki tuli noita jäsenyyksiä jonkun verran, niin ne nostaa vähän sitä ansiota, mutta kuitenkin mainostuloilla näistä lähetyksistä tulee noin 3 euroa. Se on aika vakiomäärä. Eli sitten jos olisi 1000 näyttökertaa, niin saisi yli 7 euroa. Ja näissähän on vielä näissä lähetyksissä se, että näitä jälkikäteen katsotaan tosi vähän näitä live-lähetyksiä. Ja se on ymmärrettävää, koska tämähän perustuu paljolti siitä, että on aktiivinen chatti tässä. Niin. 3 eurolla saisi kahvi. No näin se on Jake, että semmoinen rikkaus tässä tulee. Ja sitten vielä lisäksi tuosta joutuu maksaa veron. Eli 3 euron tulosta joutuu vielä maksaa veron. Niin. Mutta tämä on Pekka kovaa työtä tämäkin. Se voi olla, että sä et pidä sitä työnä tubettamasta, mutta mä sanon, että se on kovaa työtä. Miettikää joku pottukoira, niin koko elämä pistetään tuohon tubettamiseen. Se on kovaa työtä ja vaatii hyvää peruskuntoa. Pekka sanoi, että me teemme ohjelman. Ei Pekka, minä teen tämän ohjelman, että olette mukana tässä vaan. Minä tämän järjestän tämän ohjelman. Eli sä et saa siitä mitään, sä periaatteessa omalla tavallaan sä oot mukana lähetyksessä, mutta sä oot aika negatiivinen ihminen. Eli sun mielestä mä en saisi tienata 3 euroa, niinkö? Koska sä oot kovalla työnä rakentanut jonkun talon tai hankkinut. Eli työt on monenlaisia, ei pidä aina vähätellä muiden työpanosta. Ja tuollakin on jotkut ihmiset, jotka kerää roskia ja saa siitä palkkaa, ja roskakuskit on, ja on siivoojia ja on kaiken näköisiä ammatteja. Ne on ihan yhtä tärkeitä kuin sun merimiesammattis. Eli ei se sun kummallisempi ole, vaikka sä oot siellä merellä ollut, niin sun ammattiset. Kaikki työnteko ja muu, mistä tulee palkkaa. Pekka, sä oot rahasta, minkä ansaitsen, on ok. No mitäs mun ansiot tästä 3 euroa lähetys, eikö se ole ok sun mielestä? Et sä pidä tätä niin kuin ansaitsemisena? Se on mielenkiintoista. Katja sanoo, että potulla taitaa olla vähän ei sallittuja tulojakin asinoita, muun muassa mainosta ja samasta. Pekka, et vastaa kysymykseen, vaikka sä oot töissä ja omaishoitajana, niin sä pidät sitä sitten tärkeänä, mutta tätä et pidä tärkeänä. Niin sun mielestä tästä ei saisi tienata yhtään mitään, että tässä vaan niin tehdään lähetys ja joku pääsee höpisemään omia asioita, niinkö? Sitäkö se meinaa? Kerro, niin puhu siihen asiaan, mitä mä kysyn, äläkä hörise jotain muita täällä. Eli kaikki työ mun mielestä on yhtä arvostettavaa, sama mitä nyt tekee.
Katja sanoi, että potulta taitaa olla vähän ei sallittuja tulojakin, kasinoita saa mainostelemaan. Mutta se on Katja eri juttu. No niin. Ja jos kuitenkin se pottu kovaa hommaa, kun se tekee tuossa, se on eri asia, että maksaako hän veroja ja muita. Se on taas täysin toinen asia. Ei me siihen voida lähteä. Että meillä on paljon ihmisiä, jotka monethan huijaa, esimerkiksi tavalliset työssä käyvät huijaa esimerkiksi näissä matkavähennyksissä ja kaikissa muissa. Että sehän on ihminen aina kun se on mahdollista, se helposti huijaa, mutta siitähän ei ole kyse. Mutta kyllähän se on, Katja, on myönnettävä, että pottu tekee kovaa duunia, kun se pistää koko elämänsä peliin. Pekka sanoo, että totta kai saa ansaita täällä hermosta. Niin, mutta joo, voi olla, että mun vähän ääni koroni, mutta kun mä omalla tavallaan siinä mielessä hieman riesoo se, kun joku meinaa, että on niin helppoa näitä YouTube-videoita tehdä, niin se ei ole niin yksinkertaista, että laitat lähetykseen ja istut siinä siinä täytyy kuitenkin olla aina jonkunnäköistä, niin kuin tänäänkin, niin kaiken näköistä showta tässä on aina tehtävä. Ja sitten näitä kick-puolella on nykyisin paljon näitä videoita, mitkä omalla tavalla koko elämänsä laittaa peliin, niin kyllä se ei ole helppo juttu se, mä sanoisin näin. Toki monessa työpaikassakin pannaan koko elämä, tuommoisia luolasukeltajia ja ties mitä. Et meillä on paljon ammatteja, missä koko elämä on pelissä, ei tämä nyt mitenkään poikkea, mutta... Jake sanoi, että miksi formulakuski saa kierrokselta enemmän kuin moni elämässä. Niin, mutta maailma on sellainen. Mutta ei sitä voi arvottaa silti, että onko se nyt hienompi ammatti sitten. Eli jos me pelkästään palkkion perusteella, no Pekka sanoi, että hän on omaishoitaja, niin ei se palkka siinkään kovin kummonen ole, mutta tärkeä työ. Eli tämä on se pointti, että eihän me voi arvottaa töitä sen mukaan, mistä saa enemmän palkkaa, koska meillä ei olisi yhtään omaishoitajaa, jos niin se olisi pelkän rahan takia sitä tehtäisiin. Että siinä on omalla tavallaan yhteiskuntahan säästää noissa omaishoitajissa paljon. Ja sitten jos tulee tämmöisiä tubettajia, nämä tekee viihdettä yleisölle, että tänne tulee porukkaa ja juttelee ja keskustelua ja niin edespäin, että se on se viihteen tekeminen. Mutta ei tällä tämmöisellä viihteen tekemisellä, niin se ei kannata olla kateellinen ainakaan. Enkä mä tarkoita, että Pekka on kateellinen, mutta yleisesti ottaen ei kannata olla kateellinen. Että, kuten mä sanoin, niin 3 euroa tulee kuukaudessa tästä mainostuloja tästä live-lähetyksistä. Ja mulle se riittää kyllä. Onhan se kuitenkin joku 80 kuukaudessa ja se on mun mielestä ihan hyvä. Mutta päivätasolla, niin jos mä lähden tölkkejä keräämään, mun mielestä tölkkien kerääminenkin on arvoisaa hommaa. Mutta jos mä lähden sitä tölkkejä keräämään, niin mun pitäisi 20 tölkkiä löytää joka päivä. Niin kyllähän periaatteessa on helpompaa tässä istua. Ja Ja sitten jos haluaisi panostaa ja tekisi oikein kaikennäköisiä videoita, mutta mulla ei ole tällä hetkellä sitä paloa, että tänään on palo istuskella tässä. Katja sanoi, että huomasin muuten jonkun jutun, oliko Seiskassa, että pottu on päättänyt lopettaa ryyppäämisen ja laittaa elämänsä kuntoon, oli velatkin maksanut ja sai auton takaisin. Katja ihmettelee, miksi ei maksanut niin tajallaan, kun raha oli säästössä. No Katja, potun elämähän ei perustu siihen, että velvoitteet hoidetaan. Että kaikki, jotka tienaa Suomessa paljon, ne yrittää maksaa mahdollisimman vähän veroja, ei pottu ole poikkeus. Eikä siihen oteta kantaa, miten hän rahojaan käyttää. Ne on 2 eri keskustelua. Jos me puhutaan, että henkilö tekee rahaa, ja sitten me puhutaan, miten hän hoitaa verot ja muut, ne on 2 eri asiaa. Mutta onhan sun, Katja, myönnettävä, vaikka miten suhtaudut, niin kyllähän se pottu tekee kovaa työtä. Toi on pirunmoista panna koko elämänsä peliin. Ja sitten on eri keskustelu, miten hän palkkansa käyttää. Se on täysin toinen. Ja niin edespäin. Nämä on 2 eri asiaa. Jake sanoi, mutta saa perunata 2 kiloa 3 reunaa. Niin on, se on hyvä Jake. Muistakaa yläpeukut, hei, arvoisat katsojat. Onhan ne ihan hauskoja keskusteluja, tulee erilaisia näkökulmia. Ei kai siinä mitään.
Pekka sanoi, että ei pottu maksanut, vaan kasinomiehet eli pelaajat. Toi on muuten mielenkiintoinen pointti toisaalta toi, että jos unohdetaan tämä pottukoira, Katja nyt ensin vastaa tietysti, että tekeekö pottu kovaa työtä, kun se pistää koko elämänsä likoon. Ja työkseen viinan juominenkin, niin se on kovaa työtä, se on tosi kovaa. Musta ei olisi siihen. Mutta jos mietitään kasinohommaa, niin mä en ymmärrä, että miten se voi tuottaa noin paljon, että kuka sinne menee pelaamaan, mitä ihminen ajattelee. Jos se katsoo jonkun rappiostriimaajan live ja siellä on joku mainos kasinolle, niin kuinka moni nyt lähtee sinne pelaamaan? Ilmeisesti jotkut lähtee, kun siellä tuloja tulee. En pysty kyllä käsittämään. Senhän pitäisi niin kuin ensin tiedä, me tiedetään, että Veikkaus meitä huijaa koko ajan, niin miten sitten tekisi tuommoinen peliyhtiö? Jake sanoi, että monta päivää jaksasit juoda. No, mulla on se 1 päivä, kun mä joskus otan. 1 päivä, kun mä joskus otan, se riittää mulle. Mutta nykyisinhän mä en ota, kun mä oon lopettanut alkoholin käytön. Ja mulla ei ole varaa ryypätä, enkä mä halua muutenkaan. Tai siis onhan mulla varaa, onhan mä tuossa viinapullo, mutta en mä juo sitä. Eli on mulla juomatot viinaa, mutta kun mä päätin silloin pääsiäisenä, että mä tarvi viinaa, niin mun mielestä se oli taas yksi semmoisia hyviä päätöksiä. Toki joskus tulee huonojakin päätöksiä, mutta sanotaanko näin, että toi oli aika hyvä päätös. Katos 15 yläpilkku. Kiitos katsojat. Tämähän on ihan hyvä. Hyvä aamulähetykselle. Joo. Mutta kyllähän tuo alkoholi, siis jos miettii niin ihan nuorena, niin teininä ja muuta, niin mä en oikeastaan juonut alkoholia, kun mun mielestä kaljakin oli niin pahaa ja viinaa. Sitten muutaman kerran tuli raapastua ja armeijan jälkeen tuli sitten vähän otettua. Sitten mulla oli siinä taukoa, mutta sitten mulla oli no joo, mä muistan enää niitä vuosia. Sitten oli semmoinen kausi, kun tuli vähän istuttua baarissa ja muuta, mutta sekin jäi sitten taakse. Ja sitten tässä oli 2 vuotta sitten, kun oli tämä korona, niin oli näitä multilive-lähetyksiä. Siinä tuli otettu ehkä vähän liian useastikin, se myönnetään se näin. Mutta ei siitä nyt varsinaista ongelmaa tullut, mutta se on se, kun itse mieltää, että miksi sitä ottaa. Se krapula kuitenkin, mulla monta reenipäivää jäi siihen, että vähän päätä särkiä muuta, niin, tai ei niin vähänkään välillä. Niin. Omalla tavalla, kun oli ajatellut, että nyt vaikka viikonloppuna, nyt on hyvä käydä reenaan, niin sitten otat perjantaina, pistät mölinä lähetyksen päälle ja sitten aamulla ei viitti nostaa sängystä. Niin näinhän se menee. Kyllä se alkoholi on semmoinen, että se vie paljon. Ottaako muuten Pekka Vesala alkoholia? Tai Katja muuten? Kyllä te joskus raapasette. Mutta kyllä mä sanoisin muutenkin, että se alkoholin käyttö, se kuuluu enemmän nuorille kuin tämmöisille vanhoille ihmisille tai iäkkäille. Keski-ikäisen ei enää pitäisi sillä tavalla ottaa, se on vaan näin. Enkä ole toki itsekään noudattanut sitä sääntöä, mutta kyllä mä näin ajattelisin, että se kuuluu siihen nuoruuteen ja kokeiluun ja sitten sille parisuhteen muodostuksessa alkoholilla on iso osuus. Toki myös moni parisuhde päättyy alkoholin ansiosta, mutta ehkä sekin on jossain tapauksessa ihan hyvä. Mitä Sari on kirjoittanut? Mä en taas näe kun se
Pistää se jonnekin piiloon. Ai tuolla. Katja on juoppo, laittoi Harri. Joo, kaikki viestit ei jostain syystä näy. En tiedä. Tällä puolella mä näen näin paremmin. Se on outoa. Vai poltitko tupakkaa kauankin, kysyi Jakeni. Mulla on vähän semmoinen juttu tuon tupakan kanssa, että mä oon yrittänyt sitä aikoinaan opetella. Mä en ikinä oikein oppinut, ei myös tullut silleen tupakan polttajaa, mutta ensimmäisen tupakan kokeilin niin siinä 10-ikäisenä ja ei maistunut hyvälle. Ja sitten mä en oikeastaan polttanut. Sitten mä yritin joskus koulussa vähän, kun muut isot pojatkin poltti, niin poltella siellä salaa, mutta ei sekään oikein maistanut hyvälle. Sitten armeijan jälkeen niin jossain vaiheessa taas yritin. Olihan mulla silloin, onneksi mulla oli se asia, että mulla oli aina erikoiset röökit, Winstonia ja Kamelia ja tämmöisiä. Eli se oli se erikoisuus siinä, tämmöinen perus tupru. Ja mä en ole koskaan ollut sätkäpaperitupakoitsija, koska mun mielestä se on nautinto se tupakan poltto, jos sen näin kokee. Mutta mä en oikeastaan ikinä oppinut. Viimeis kun mä mietin silloin aikanaan sitä tupakan polttoa, mä poltin tupakan, minä rappusin, niin kävi niin keuhkoin, niin mä ajattelin, että ei se ole mitään järkeä polttaa tupakkaa. Ja sitten se päätös, kun tuli, niin se oli siinä. Mutta siitä on yli 30 vuotta sitäkin päätöksestä. En ole kyllä katunut sitä kertaa. Ei ole kertaakaan tullut, että kaduttaa toi, että lopetin tupakan poltto. Muunneltu sanoo, että onhan sitä länträttyä alkoholi riittävästi, ei se ole aina hyvää ja tuo liikaa länträttyä. Nykyään juurikaan juo, morosatti ja rautarunnari. Joo, se on totta joo, että sehän on, jos viinaa pystyisi ottaa silloin, että se raja tulisi aina sit vastaan, mutta kun se yleensä se viinan kanssa käy niin, että väliin se menee överiksi se raja ja sitten tulee ne kaikki huonot asiat. Koska mä oon sanonut, että viinahan on siis siinä mielessä hyvä, että se antaa meille vähän semmoista iloisuutta ja sitten semmoista vähän potkua elämään, mutta sitten se raja on siinä, kun tulee vastaan. Sitten, kun se pitäisi olla silleen, että se raja, kun tulisi, se loppu siihen, mutta se aina menee väliin joskus yli. Muunneltu poltti 25-30 vuotta ja onneksi sai lopetettua. Katja, sä oot hyvä, jos muunneltu säästää keuhkojen lisäksi rahaakin. No toi on Katja vähän semmoinen kysymys toi, että säästääkö se rahaa, niin en tiedä. Ei mulla ainakaan jäänyt yhtään sen enempää rahaa, että toi argumentti, että se raha jotenkin säästyisi, niin kyllä se sitten tuhlataan johonkin muuhun, että ei se. Täytyy olla hyvin tietoista, että se tosiaan säästäisi rahassa, mutta ajatuksen taso kyllä. Kyllähän tuo tupakkaraha aina jostain löytyy, jos ei sitä ole. Ja sitä voi vaikka ohikulkijat pummailla tupakkaa. Että. Pekka lähti 72 merelle, 7-vuotias oli viinaa ja tupakkaa tarjolla halpaa. Ootko päässyt eroon kummastakin vai? Viinalla ja tupakalla tehtiin rahaa. No niinhän oli Suomessakin 90-luvun alussa, niin kiihkeinä vuosina, niin Suomessahan siis tupakalla tehtiin paljonkin rahaa, kun sitä tuli tuolta Venäjältä. Ja sitten tehtiin noilla itse tehdyillä kiljoilla pontikalla. Mutta Suomessa se pontikkabisnes ja kiljubisnes loppui, kun tuolta alkoi tulee sitä pirtuu tuolta Venäjän suunnasta. Siihen se loppui. Sinne tuli Hietaniemen torille bussilasti porukkaa Venäjältä ja taas tulla Virostakin. Ja, niillä oli sitä pirtua halvalla ja tupakkaa. Ja sitten siinä bussin kyljessä luki pilu 50. Tämä on muuten totta, mä oon nähnyt sen lapun. Eli bussin kyljessä luki pilu 50.
Miltäs kuulostaa? Siinä oli yksi kirjoitusvirhe, mutta semmoinen lappu siellä oli, että ei se ollut pelkkä vitsi. Eli kun joku on sanonut sitä, että Pilu 50, että se on joku vitsi, mutta kyllä se lappu luki Hietaniemen siellä bussin kyljessä aikoinaan. Ja sitten oli sitä pirttua ja tupakkaa tietysti. Mutta siihen aikaan myöskin Virossa porukka kävi ja siellä ostivat niitä kartonkeja, niin yhdellä hepulla oli tuossa, kun se avasi sen kartonkin, niin siellä olisi 2/4 pätkä oli siellä sisällä, eli näitäkin tehtiin joskus aikoinaan. Ai Jake haki Virosta ja Möin kanssa. Muunneltu sanoi, että lopettamisen jälkeen sormet, varpaat, jäätyminen loppui, polton jälkeen siihen. Joo, se voi olla kyllä, että mun mielestä suurin vaikutus kyllä oli keuhkoihin, että kyllä ilma kiersi paremmin, että selkeä ero oli. Siis todella huomattava ero. Mutta kyllä mä tiedän semmoisia ihmisiä, jotka on elänyt 90-vuotiaaksi ja vetänyt joka päivä punaista norttia askiin, ja ei se niillä ole aiheuttanut vaivaa, mutta mulle kyllä siinä oli vaivaa. Tai aiheuttuu. Keuhkot tuli melkein kuin nuorella kollilla, niin se on muuten. Mä oon täysin samaa mieltä, että kyllä siinä muuttui. Ja nyt mä oon siis ajatellut tässä, niin kun mä oon tämän ikäinen, niin panostaa tuohon jalkojen reeniin, koska se tuntuu, kun ikää tulee, niin se muuten jää. Tulee käveltyä vähän vähemmän ja ihminen, kun ikää tulee, se välttää ponnistuksia. Jos on rappuset, niin helposti menee hissille ja näin päin pois. Ja se sitten vaikuttaa noissa jaloissa, niin kuin mulla oli nuo nivuset jo kipeät siitä, kun ei ollut treenattu. Niin nyt mä oon panostanut siihen vähän ja nyt mä oon huomannut, että kyllä se niin kuin, sanotaanko viikossa on tullut semmoinen ero, kun mä viikko sitten lähdin esimerkiksi ulos ja menin kuntosalille, niin mä niin kuin lampsutin menemään, eli vähän laahasin jalkoja. Nyt kun mä oon sen viikon verran vähän panostanut jalkoihin, niin nyt mä kävelen paljon reippaammin ja otan pitempiä askeleita. Tämä on muuten mielenkiintoinen toteamus. Mitäs muunneltu tuot mieltä tästä? Että nyt kun mä kävelen, niin mä otan pitempiä askeleita. Eli tietoisesti. Mä niin kuin omalla tavallaan askel rupesi lyhenemään tuossa, kun ei tullut oikein jalkoja sille reenattua. Ja sehän on yksi merkki, kun ihminen vanhenee, askel hidastuu. Niin nyt mä oon tietoisesti pidentänyt askelta ja tuntuupa hyvältä. Ja ei ole tasapaino horjunut, että tasapainokin on parantanut siinä. Mutta se on varmaan ihmisillä, kun ikää tulee, niin ei tule reenattua sit jalkoja oikein, niin tasapaino menee vähän huonommaksi, niin sitä ottaa lyhempiä askeleita, ettei horju. Eli se voi olla näin. Talvella sitten on parempi, ettei ota pitkiä askeleita, ettei tule vedettyä telemarkkeen. Katos, Harri Lyyrä on juhlat on juhlittu, aika normiarki, olihan meitä tuolla 80 000. Joo. Mulla on tuossa aloituskuvassakin se, että siinä puhalletaan pilliä, että juhlat on juhlittu ja arkeen kohti jälleen mennään. Ja mullakin on oikeastaan tässä, että jotain voi ärsyttää, kun mä hoin näistä kuntosalijutusta, mutta se on mun elämää. Ja mä kerron siitä ja toivon, että joku saa siitä itselleen kipinän. Ja sitten onhan tässä henkilöitä, joilla on samanlaisia juttuja, miettii niitä, niin onhan se hyvä, että ei tämä maailma ole kuitenkaan sellainen, että mistään ei puhuta eikä mitään tehdä. Että jokaisella on omat juttunsa, mutta en mä ole mikään semmoinen intokuntosali nykypäivänä, mikään podari tai tällainen. Että se on tämmöistä mummojumppaa, kuten tässä on todettu. Ja mummojumppaa on ihan hyvä jumppaa. Mutta silloin nuorempana se oli ihan hullu se kuntosalikäynti ja raudan runnaaminen. Se oli kyllä ihan hullu, että niinku, sitä penkkiäkin tuli niin paljon melkein, että sitä piti niinku hulluna tehdä aina. Ja
heti kun pääsi salilta, niin mietti jo seuraavan päivän reeniin. Se oli kyllä mielenkiintoista. Sitten parhaimmillaan 2 kertaa päivässä, viikko joka päivä. Ja ei siinä mitään järkeä ollut, mutta eihän tuommoinen, kun nuorena rupeaa kuntoilemaan, ei yleensä ole mitään järkeä. Muunneltu sanoi, että totta kai liikunta tekee hyvää vanhetessa. Venyttelyt on hyvä tehdä, lihakset tykkää siitä, iän myötä liikkuminen hyväksi. Joo, toi venyttely on vähän kyllä mulla, se on haastavaa. Mä oon joskus sitä tehnyt, mutta mä en oikein, mun mielestä se on niin kuin ajan tuhlaamista, mutta tää on vaan mun mielipide. Ei se ole mun juttu toi venyttely. Seppo sanoo, vielä livetä. Totta kai Seppo, ei kai tässä pienestä yhteyskatkosta lannistuttu tietenkään. Ja hyvin katsojat hetkeksi putosi, mutta nyt on tullut melkein takaisin. Ja Seppo 19 yläpeukkuu, että kannattihan tässä livetystä jatkaa kuitenkin. Silloin oli 10 luokkaa, kun katkesi tuo yhteys. Ja en tiedä, miksi tämä YouTube-väli tekee sen. Se oli tuo eri yhteys nyt ja se vaan katkaisi ja häivitti sen kokonaan tuolta listasta, mikä on tässä tietokoneella. Että aika mielenkiintoista. Ari Koro sanoi, että emme hätkähdä. Just näin, Ari Koro. Seppo voisi ottaa oppia näistä vanhoista kongareista, jotka ei pienistä hätkähtele. Noin. Mä pistin nyt tuon toisen jäsenyyslahjoituksen päälle, niin katsotaan, kelle osuu nyt sitten. Eli Jake sai jäsenyyden ja Lissu Siipirikko Perhonen sai jäsenyyden, Dinoosa, MJ 808 ja Oline. Okei Seppo, nyt sä näet, että taas on outoja nimimerkkiä, mutta siihen mä en voi vaikuttaa. Ja se on hyvä, että täällä on paljon näitä katsojia, jotka ei paljon kirjoittele. Sepolla ei hajuakaan mistään yhteyskatkoista. Okei, oli siinä varmaan 10 minuutin pätkäsy, kun tuo yhteys katkesi, eikä se ei huolinut. Muunneltu sanoi, että venyttely palauttaa lihasrasituksia hyvin, eikö paikat tule lain kipeäksi. Kyllä se totta on muunneltu, mutta mä myönnän tässä, että siinä mulla on laiskuus venyttelyyn. No omalla tavallaan nyt kun mä oon tehnyt porrasnousua, niin se omalla tavallaan vähän venyttelee. Ja sitten mä oon tehnyt reiden ojentaja ja supistaja laitteessa. Se on kyllä venyttävä liike. Ja, kyllä siinä pientä tämmöistä venytystä on siltä osin. Ja tietysti toi kulmasoutu painoilla, niin se on myös venyttävä liike omalla tavallaan. Mutta en määrätietoista venyttämistä ole tehnyt. Seppo sanoi, että oletko ostanut nämä, mitkä ostanut? Mitä Seppo tarkoittaa? Jake on iloinen jo. Jake pääsee katsoa nyt tuon kiekonheittokilpailu, tai se kilpailu oleva harjoittelu tuon kanavan kanssa. Ai niin, Seppo tarkoittaa noita kanavan jäsenyksiä. Eihän mun tarvi niitä ostaa, kun lähetyksen ylläpitäjä voi lahjoittaa 10 jäsenyyttä lähetyksen aikana. Eli mä oon lahjoittanut tänään 10 jäsenyyttä ja Juha Tai lahjoitti 10 jäsenyyttä. Ja noissa on idea, tuossa lahjoittamisessa on semmoinen idea, kun mä lahjoitan katsojille jäsenyyksiä, niin se saattaa innostaa katsojaa ostamaan jäsenyyden. Eli se on tämä pointti tässä YouTubessa, mutta eihän mun olisi mitään tarvitse maksaa. Miksi jos Teppo tämä lähetys tienataan 3 € per lähetys tulee mainoksille, niin kai sä nyt ymmärrät, jos olet vähänkin
koulussa matematiikkaa opetellut, niin ymmärrät sen, että ei olisi kovin kannattavaa ostella tänne jäsenyyksi. Eihän siinä olisi kuin järjen häivää. Mutta joo, en mä siitä matematiikasta mitään muutenkaan tiedä, kun mä oon itse käynyt kansakoulun. Niin. En osaa sanoa matematiikasta sen enempää. Mulla oli siis laskento oli koulussa. Ja mateet oli joessa tai järvessä. Ja koulussa oliko Muunelulla laskeltu vai oliko sulla matematiikka? Pekalla on ainakin ollut laskento- ja mittausoppi. Muunneltus on siis mitä? Niin oliko sulla koulussa, oliko sulla matematiikka vai oliko sulla laskento? Mullahan oli laskento ja mittausoppi. Mulla ei ole matematiikkaa ollut ikinä. Jokuhan jossain sanonut, että kansakoulun matikalla menee, mutta mä en voi mennä, kun mulla ei ollut sellaista, että mulla oli laskento. Mutta mä en tiedä, tuliko kansakouluun sitten matikka vai tuliko se siis 70-luvulla, niin tuliko sinne matikka? Eli matematiikkaa. Mutta 60-luvulla ja siinä 70-luvun alussa oli vielä kyllä ihan laskentoa. Muunneltus on matikkaa, se oli muistaakseni. Joo, ja se tuli varmaan eri kouluihin eri aikaan, mutta katsotaanpa, mitä täällä sanotaan. Mun mielestä mun päästötodistukseksi laskento- ja mittausoppi on siellä. Minä vuonna kouluissa vaihtui tämä laskento sanaan matikka? Kansakoulun laskenta muuttui virallisesti matematiikaksi peruskoulu-uudistuksen myötä vuosina 1972–1977. Siirtymä tehtiin Suomessa alueittain. Samaan aikaan opetukseen tuli mukaan niin sanottu uusi matematiikka ja joukko-oppi. Joo, oli 7277. Joo, kyllä mun aika oli vielä laskento. Eli se on ollut noin kauan. Eli 77 asti, ja se on tehty alueittain. Joo, eli ei ole mulla ollut matematiikka, mulla on vaan laskento ollut. Laskento ja mittausoppi. Mutta miten sitten tuo uskonto, niin miten se on vai eikö sekin ole muuttunut elämänkatsomusopiksi? Tekoälyltä kysymme tämän tietysti. Onko kouluissa uskonto-nimitys muuttunut johonkin yhteiskuntaoppiin tai johonkin muuhun? Ei ole. Peruskoulussa ja lukiossa opetetaan edelleen uskontoa oman uskonnon mukaan, esimerkiksi evankelis-luterilainen uskonto, ja sille vaihtoehtoista elämänkatsomustietoa, ET. Yhteiskuntaoppi on täysin erillinen oppiaineensa, joka keskittyy yhteiskunnan toimintaan, talouteen ja lakiin. Okei, no niin. Muunneltu sanoo, että uusi paluuasetus auttaa palauttamaan tehokkaan laittomasti jäsenmaa koskee henkilöt EU meinaa. Miten se konkretisoituu, se on eri juttu. Niin, tuossahan oli, että Euroopassa ne meinaa jotain palautuskeskusta tehdä, niin eikö ne pitäisi palauttaa kotimaahansa? Mä oon sitä mieltä. Mä oon sitä mieltä, että kotimaahansa palauttaa, mistä on tullutkin. Tuo palautuskeskus kuulostaa vähän pahalta niin kuin näin nimellisesti mun mielestä. Mitäs mieltä te olette? Kuulostaako palautuskeskus pahalta ajatuksena? Mun mielestä se kuulostaa vähän. Mutta mä en tiedä, tuo laittomasti maahan olija, niin kyllä sä mietit, jos sä menet Thaimaaseen eikä sulla passi, niin kyllä sut palautetaan takaisin sieltä. Ei sinne jäädä sitten. Ja tämähän oli tämä ystävämme Tuomas Kela, niin sehän pistettiin Thaimaassa
vankilaan ja sitten kun oli rahaa tullut tilille, niin palautettiin, että näin se meni. Eli siellä maissa nämä on aika tiukkia. EU on vähän semmoinen, että se ei oikein niin kuin ymmärrä tätä juttua. Mitäs yläpeukut putosi nyt 17? Äsken oli 19, että muistakaa painaa yläpeukku. Jokuhan saattaa painaa 2 kertaakin vahingosta, niin kuin Seppo esimerkiksi, mutta painakaa yläpeukkua taas tulemaan. Nyt ei kyllä näytä siltä, että sataisi yhtään, mutta Pekka Vesala, että jos maahanmuuttajat olisi esimerkiksi ranskalaisia, olisiko vastustus sama? Niin. Korva-Ari sanoo, että palautuskeskus kuulostaa älykkäältä. Joo, eikö kuulosta? Muunneltu sanoo, että jos laittomasti rikoksia viljelee, isaatio ja ei muuta kuin takaisin. Niin, toi on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu toikin. Mun mielestä jos ulkomaat tulee pelkästään sosiaaliturvan varaan, niin se pitäisi estää semmoinen homma. Eli pitäisi olla joku työllistymisehto. Eikö meillä ole siis työttömilläkin pitää joku työssäoloaika olla, että ne saa yleensäkään mitään korvausta? Niin miten voi olla, että ulkomaat tullaan Suomeen ja saadaan sitten joku pakolaistatuksella niin ilmainen toimeentulo? Se tuntuu kyllä hurjalta. Katja sanoi, no niin, just aamulla näin video Ranskassa hulinoista, joku potkupallo oli voitettu, polttivat autoja ja hyppivät autojen päälle. Niin PSG voitti Arsenaalin. Muunneltu sanoi, että Ranska ja Englanti on itse ovat tuoneet maahansa siirtolaisia jo kauan. Niinhän ne on, kun on noita vallottanut noita maita. Samahan tuonne Jenkkeihin tuotiin aikoinaan tuo Afrikasta porukkaa puuvilla pelloille, että se on totta, joo. Työnperäistä maahanmuuttoa se oli, toki palkkatase ei ollut kovin kova. Mutta hei, semmoinen juttu, vaikka mun mielestä ei pitäisi ottaa Suomeen laittomia maahanmuuttajia, eikä semmoisia, jotka ei tule työn perässä, niin ei pitäisi ottaa. Se on mun mielipide. Mutta toisaalta en syytä kuitenkaan näitä tulijoita siinä mielessä, että totta kai ihmiset lähtee, jos on huonot olot omassa maassa ja kuulee, että täällä on joku paratiisi, missä saa ilmaisen toimeentulon ja muuta, niin totta kai ne tulee tänne. Toki kylmähän täällä on, mutta sen perässähän ne tulee. Ja luuletteko, ettei se tieto kulje siellä paikan päällä, että Suomessa saa aika herkästi nämä tuet ja muut, niin kyllähän se tieto liikkuu. Ja totta kai ne tulee tänne, se on selkeä. Eli periaatteessa näitä ihmisiä ei voi siinä kyllä sillä tavalla syyttää, koska nehän käyttää vain järjestelmiä hyväksi, niinhän me kaikki teemme. Eli se on selkeää, että eri maissa on eri järjestelmät ja käytämme hyväksi. Aikoinaan Ruotsiin lähtettiin työn perään ja itsekin on Norjaan mennyt työn perään. Että Katja sanoo niin, ja ulkomailla saa eläkkeen 3 vuoden jälkeen, suomalainen ei vielä 40 vuoden jälkeenkään. Ai siinä on semmoinen vielä. Pekka sanoi, eikö ennen suomalaisia lähetetty Siperiaan? Joo, pahimpia tekijöitä lähetettiin kyllä, joo. Mutta ne oli yleensä kyllä jotain murhamiehiä tai mä en tiedä lähetettiinkö pelkästään varkaudesta tuonne Siperiaan, mutta ainakin murhamiehet lähetettiin. Koska Suomihan oli silloin Venäjän alla, että ei Suomi ole itsenäinen maa, että se varmaan tuossa vaikuttaa. Suomihan oli silloin Venäjän keisarikunta, niin sehän oli osa niin kuin Venäjää venäläisten mielestä, niin se siinä oli Pekka Vesalle se juttu. Ari Korvan mielestä Sosku ostaa untuva takin. No toi on periaatteessa nyt Ari Korva vähän turha ajatusmaailma. Eli jos me mietitään, että sä mietit jotain, että saa uuden takin ja sulle ei ole varaa ostaa takkiin, niin se on vähän eri juttu kuitenkin. Mutta jos me puhutaan sillä tavalla, että saavat niin kuin toimeentulo, millä pärjää paremmin kuin suomalainen, niin se on mun mielestä kyllä väärin. Eikä pitäisi pärjää edes yhtä hyvin, niin kun tulee siirtolaisena tai pakolaisena, niin ruokaa ja asuminen voisi olla järjestettyä ruokaa ja siinä se sitten on.
Eli omalla tavalla ei tulla paratiisiin, vaan tullaan turvaan jostain pahemmasta tilanteesta. Korvaarisat murhamiehet ja epäilyt. Eikä epäiltyjä pistetty Ari Korva tuonne Siperiaan. Näissä, kun mä olen aikaisemminkin puhunut tässä, kun puhutaan näistä vanhoista jutuista, niin puhutaan esimerkiksi Hallin Jannesta, mistä on tehty elokuva, ja hänhän ryösti postimiehiä teilasi, ja hänestä on tehty jälkikäteen sankari. Ja hän myöskin lähti, tai hänet vietiin Siperiaan, ja sitten tarinan mukaan hän tuli pois sieltä ja teki hyvän tekeväisyystyötä, niin hän ei usko kukaan tarinaa. Eli hän oli paatunut konna, joka sitten postimiehen teilasi, vei rahat ja sitten pastettiin Siperiaan, niin ei tullut muuttuneena miehenä takaisin, mutta historiaa väärennetään monella tavalla. Roistoista ja murhamiehistä tulee sankareita. Samahan tuossa käynyt Pohjanmaalla, tuo Isontalo-Antit ja Rannanjärvet, niin nehän oli ihan juoppoja ja rosvoja ja niin edespäin. Tai en tiedä, miten iso se juoppous siinä oli, mutta täysin rosvojahan ne oli ja röyhkeitä ja niin edespäin. Mutta ne sai kansan suosion, koska ne vastustivat Vallesmannia. Eli se oli se juttu. Katja sanoi, että Ruotsihan teki Viron kanssa sopimuksen, että voivat rahaa vastaan toimittaa sinne vankia. Ruotsi, kun vankilat täynnä ja Virossa tyhjillään. Niin, en tiedä . Mitäs Katja, sä oot muuten mieltä siitä, että jos yhteiskunnassa vankilat täyttyy, onko vika siis kansalaisissa vai onko vika lainsäädännössä vai onko vika liian vähäisessä vankilamäärässä? Siinäkin on monta eri asiaa, miksi ne pääsee täyttyä. Ja kyllä yksi ongelma voi olla toki tämä lainsäädännöt ja olosuhteet, mikä tekee sitä. Toki varmaan Ruotsissa maahanmuutto on paljon vaikuttanut siinä, että sekin on kuitenkin poliittisiin päätöksiin tehty. Huomenta vaan, erittäin hyvin sanottu. Mä taidan ottaa limua tässä. Kyllä tämä janottaa tämä höpöttäminen. Oi. Jalat ihan jumissa, kun tuossa istuu. Joo, Keskisen kyläkaupan paras Shihi. Omalla tavallaan, kun on tämä kyläkaupan Shihi, tämä on jaffaa ja sitten on kolaa, niin mä olisin toivonut, että tässä olisi ollut vielä joku Sprite-tyylinen juoma, mutta näillä nyt mennään. Vai onko se juuri Sprite, minkä suosio perustuu sen hiilihappomäärään, en tiedä. Katjan mielestä vankiloissa, jos tarjottaisiin pelkkää sianlihaa, niin sitten nähtäisiin, kuinka täynnä ne on se. Mutta mitäs Katja olet mieltä muuten? Otetaanpa toinen asia tähän liittyen. Niin mitäs jos vankiloissa kiellettäisiin kokonaan tupakan poltto? Silläkin voisi olla jotain vaikutusta kyllä tuohon. Ainakin vankien terveys paransi. Vankilahan pitää olla rangaistuslaitos, niin tupakan polton kieltäminen vankilassa, niin kiellettäisiin nämä tulentekovehkeet ja tupakat kokonaan. Niin vangithan olisi niin kuin periaatteessa kuntolomalla, että kyllä siitä purinaa aiheuttaisi, mutta äkkiä ne tottu siihen, kun ei ole tupakkaa. Niin tulisi samalla sitten se voisi olla, että moni vanki, kun vapautus vaikka vuoden on lusimassa, niin sillä olisi pieni kynnys, että se laittaa yleensäkään tupakkaa enää suuhun. Mitäs Katja olet tästä mieltä? Tupakkakielotto vankiloihin. Tosin meillähän nyt vankilalaitos on menossa vähän niin kuin
toiseen suuntaan. Meillä oli aikoina se kuritushuone rangaistus ja siellähän ei ollut kuin vettä ja leipää. Sinne ei tupakkaa tuotu kyllä. Mutta on se ehkä vähän liian raju rangaistus, jos vettä ja leipää vaan olisi. Pekan mielestä vankiloissa saadaan parempia aineita kuin tupakka. Niin se voi olla, joo. Mutta tämä on nyt vaan tämmöistä höpöttelyä. Eihän me tässä mitään ratkaisuja tehdä tämän asian suhteen. Muunneltus on, että jotkut sanoo Suomen vankilat lepokodeiksi, Virossa on eri tapa toimia. Tai jossain Venäjällä, että siellä ei varmaan ole kovin, sanotaanko, mukavat oltavat voisi olla. Tai sitten jossain tuolla Aasian maissa. En usko, että kukaan vapaaehtoisesti lähtee Vietnamin vankilaan, epäilen näin. Toki Thaimaassakin on tiukkaa, mutta mä luulen, että se on jo niin, Thaimaakin on jo niin paljon länsimaistunut, että siellä on vankiloutkin parantunut, mutta joku Vietnami voi olla kyllä aikamoinen kokemus vankilassa. Niin ja nythän taitaa vankiloissa, että ne saa jotain palkkaakin siellä, että ne voi tehdä hyvänkin tienestin vankilassa. Joskus aikoinaan ne oli siinä, että kun oli vankilassa, niin siellä sai tosiaan jonkun korvauksen työnteosta, mutta se korvaus oli niin pieni, että siellä sai sotkusta sieltä ostettua jotain lisäksi suklaata tai jotain tällaista, mutta nykyisin siellä taitaa olla ne, jotka käy vankilan ulkopuolelle töissä, niin tienaa ihan hyvin vielä kaiken lisäksi. Mutta en sano, että onko se lepokoti kuitenkaan. Kyllä se kuitenkin muunneltu on siltä tavalla, että vapauden menetys voi olla kuitenkin rangaistus. Aika isokin jollekin, toisille pienemmin. Jotkuhan ovat tyytyväisiä, kun ne pääsee vankilaan, ettei kai siinä mitään. Pekka sanoi, muistakaa, Suomen vankilassa pitää olla pakoonlähtömahdollisuus, ketkä sen oivaltaa. Niin, ei kai sitä muutenkaan ole tehty koskaan täysin varmaa vankilaa. Että aina siellä on se mahdollisuus pakoon. Mutta mietipä sitä, Pekka Vesalle, jos me tehtäisiin vankila kuuhun. Eli kuussa olisi vankila ja sitten se yhteysalus tulisi toiselle puolelle laskeutus, niin kyllä sieltä olisi aika hankala paeta. Toki ei mahdoton varmaan, jos yhteysalus olisi vain yhden suuntainen. Eli siinä ei polttoainetta takaisin tuloon, niin se olisi aika varma. Ari Koro sanoo tavan vapauteen. Mutta on se totta, että vankilassa on erilaisia ihmisiä. Toiset sopeutuu siihen hyvin ja toiset jopa tykkää siitä rutiineista ja muista. Ja sitten on semmoisia, jotka vapauden menetys on niin iso, että se vaikeuttaa. Että se on erilaisia. Vankiloissa on myöskin lähtökohdat sinne menoon. Jotkut on ammattirikollisia ja ne ottaa sen mukaan siinä töitä suunnitellessa, ne ottaa huomioon jotain vankilan jakson. Ja sitten on tämmöisiä ihan tavisia ihmisiä, jotka ehkä
viikonloppuna ryyppää ja sitten tulee joku tilanne, että ne joutuvat sen takia vankilaan. On näitäkin sitten. Muunnetus rangaistushan se on pitää rikoksesta rangaista. Valitettavasti osa valinnut väärän tien, eli rangaistus pitäisi oppia. Niin, mutta jotkut sopeutuu siihen ja pitää sitten osana toimenkuvaa. Että heillehän se ei ole silloin mikään rangaistus. Se on vaan niin kuin tauko töistä, periaatteessa lomatöistä. Näin voisi ajatella. Eli ammattirikolliset vankilajakso on periaatteessa lomatöistä. Eli mutta ei ole mitään sellaista järjestelmää, mikä joka systeemistä toimisi. Ari Korva sanoi pakkoloma. Mutta muista Ari Korva, että meillä oli aikoinaan oli semmoinen oikein ryhmä, jotka kesällä viuhotti menee ja teki pikku konnuksia, sitten syksyllä kiinni ja talveksi vankilaan ja keväällä sama ruljanssi. Tämmöinen ryhmä oli oikein määrättyjä henkilöitä. Mutta nykypäivänä se ei sillä tavalla enää onnistu, koska meidän oikeuslaitos on niin hidas. Eli jos joku tekee näitä kesärötöksiä, mökkimurtoja ja päästelee kesä menee pitkin Suomea ja sitten jää kiinni, niin voi olla, että se käsitellään se asia vasta sitten tulevan talven jälkeen, että sitten joutuu keväällä tai siis syksyllä, tai siis vasta seuraavana vuonna niin kun ennen talvea joutuu vapaaksi, niin silloin se ei toimi. Mutta entisaikaanhan tuon oikeuskäsittelyt oli paljon nopeampia. Ja Jenkeissähän taitaa olla pikaoikeuskin, eli sä teet jonkun jutun, niin sä oot samana päivänä tuomarin edessä. Niin se pitäisi olla Suomessa. Miettikää nyt, että meillä on nykyään oikeuslaitos, että kauppanäpistyksessä niin voi joutua oikeuteen jopa jonkun alle euron arvoisen tuotteen pihistämisestä. Toki sehän on jonkinasteinen rikos, mutta en mä oikein ymmärrä, että sen takia mennään myöhemmin oikeuteen. Pitäisi olla semmoinen pikaoikeus näille näpistelyjä ja ritsaajille. Eli toisin sanoen, kun henkilö tekee jonkun tämmöinen pienimuotoisen näpistyksen tai varkauden, niin se olisi samana päivänä tuomari antaisi tuomion siitä, niin se toimisi kyllä hyvin ja yhteiskuntapalveluita tai jotain tämmöistä. Niin sitten jos se henkilö olisi useampana päivänä, niin sitten tuomio pitenisi sitä mukaan, ei annettaisi helpotuksia. Eli mun mielestä se on paljon toimivampi kuin se, että joku tekee kaupassa jonkun varkauden ja sitten se jää kiinni, niin sehän menee uudestaan tekemään, kun mietin, että yhden tein, niin tehdään useampi, niin saa vähän alennusta tuomioon. Eli mitä olette mieltä, olisiko tämmöinen pikaoikeus hyvä? Jenkeissä semmoista on. Onko niillä nyt seuraavana päivänä jo tuomari edes vai onko se samana päivänä? En mä nyt muista, mutta ja Jenkeissä on muuten semmoinenkin juttu, mä oon katsonut noita YouTubessa noista tuomarijutuista, että Suomessa on sillä tavalla, kun sä menet oikeuteen, niin syyttäjät ja tuomarit, ne piirun mukaan antaa sulle mahdollisimman paljon rangaistusta. Niillä ei ole mitään säälin tunteita, mutta Jenkeissä nämä on vähän luovempia nämä tuomaritkin. Ne voi ottaa huomioon tilanteen, mikä henkilöllä ja kuinka paha teko on ja niin edespäin. Niin ne voivat joskus on jopa vapauttanut jostain sakostakin, jonkun parkkisakosta tai muusta, kun tilanne on johtunut jostain ulkoisesta tekijästä. Suomessa ei semmoista armoa saa kyllä. Suomessa annetaan mielellään tuomio aina. Joskus tuommoinen niin kuin juttu, että ei anneta tuomiota, niin se voi jonkun ihmisen kohdalla vaikuttaa hyvin paljon jopa elämänmuutoksen verran. Mutta sekä ei tietysti kaikilla toimi.
Joo, 3 tuntia tässä on tuhlattu teidän kallista aikaanne, arvoisat katsojat. Ja mä taidan lähteä tästä miettimään ruoan valmistusta ja 18 yläpeukkua on tällä hetkellä. Ja muistakaa jälkilähetyksen katsojat, että voi peukuttaa, niin saadaan yli 20 yläpeukkua tälle lähetykselle. Ja katsotaan nyt sitten, milloin on seuraava aamulähetys. Mä en tiedä, onko huomenna. Torstaina ei varmaan kyllä ole. Ja 19 yläpeukkua, kiitos tästä, kun heti tartuitte tilaisuuteen. Ja. Ei kai mulla tässä tämän kummempaa. Mukavaa päivänjatkoa kaikille. Ja no tulihan sieltä 20. No niin, kiitos paljon. Niin näillä eväillä jatketaan tästä eteenpäin. Mukavaa päivänjatkoa.